Joo. Mun ohjelmat yleensä alkaa sillä tavalla, oli kyseessä sitten vieras tai yksin tehty ohjelma, niin mun ohjelmat yleensä alkaa sillä tavalla, että mä yksin tai vieraan kanssa istutaan tässä paikoillamme ja sitten mä vaan tuijottelen ympäriinsä vähän aikaa ja tutkin, että onko mä muistanut kaiken. Toimiiks valot, bla bla bla. Ja yleensä on jo nauhoitus päällä ja sitten mä leikkaan sen jälkeenpäin pois. Ja sitten varsinkin näitä vlogeja, kun mä aloitan yksin, jos ei mulla ole selkeää kohtaa, mistä mä aloitan, niin sitten mä saatan istua pitkäänkin vaan ja miettiä, että niinku jostain tulee semmoinen impulssikohta, että mistä mä aloitan. Nyt mä istuin varmaan 20 minuuttia ja tuijotin seinään ja mietin, että mistä mä aloitan. Ja sitten vaikka mulla on asioita, mistä mä haluan puhua, plus mulla on kysymyksiä, mistä mä haluan puhua, niin mä en oikein niistä asioista, mistä mä halusin itse puhua, niin mä en oikein saanut niistä langan päästä kiinni. Niin mä nyt päätin sillä tavalla, että mä harhautan itseään. Niin kun viime viikolla mulla oli tullut YouTubeen yksi kommentti, johon mä haluan vastata. Mulla oli tullut Instagramiin tänään hyvin kysymyksiä, että mä vastaan myös niihin, että mulla on pari asiaa, joista mä haluan puhua niin kuin omalähtöisesti. Mutta kun mä en keksinyt sitä hyvää kohtaa, niin tää YouTube-kommentti oli semmonen, että se antaa mulle vähäksi aikaa puhuttavaa ja mä saan koneet käyntiin. Ja tämä oli hyvä sillä tavalla, että tässä on paljon sellaista, josta mä olisin halunnut muutenkin puhua, mutta kun mä en ole ehkä löytänyt sitä tapaa. Ja tämä oli hyvin tehty tämä kommentti. Tämän on Christian-niminen käyttäjä laittanut mulle YouTuben kommenttiin, joka on joko niin, että Christian on itse rokotekriittinen ja sitten se esittää niitä rokotekritiikin joitakin ydinpointteja ja pyytää vastinetta multa niihin, tai sitten se toinen vaihtoehto on, että Christian haluaa itse ymmärtää rokotekriittisyyttä paremmin ja kerää niiden argumentteja rokotteita vastaan ja sitten pyytää mua vastaamaan niihin. Mutta tämä oli mun mielestä, mä tykkäsin tästä ajatuksesta siitä, kun rokotekritiikkihän tapahtuu pääasiassa niin kuin amatöörien toimesta tai internetoppineiden toimesta, ihmisiä, joilla ei ole korkeakoulu niin kuin tutkimusta tai koulutusta ja muuta, vaan niin kuin tietyllä tavalla se on valikoitua dataseulontaa ja kykyä analysoida ja ymmärtää sitä dataa, niin sitten mä ajattelin, että tämä on myös kiinnostavaa, että kun oikeastihan päätöksenteko ja isot asiat pitää tapahtua oli sitten kyse rokotekriittisyydestä tai rokotemyönteisyydestä, mutta ne päätökset pitää tapahtua asiantuntijuuden ja tieteen kautta, mutta sitten julkinen keskustelu ja yhteiskunnan toiminta ja yhteisö, miten me suhtaudutaan asioihin, niin nehän ei tapahdu aina niin kuin asiantuntijuuden kautta, ja keskusteluissa ei ole aina asiantuntijoita mukana, niin on tärkeää myös, että meillä on semmoinen, niin kuin, ehkä maalaisjärki ei välttämättä oikea sana tässä, mutta että niin kuin ihmisten välinen keskustelutaso myös, että miten me suhtaudutaan asioihin. Ja tämä Christian oli kerännyt 5 erilaista rokotteisiin liittyvää kysymystä tai väitettä, johon se oli laittanut, että kysyn teiltä, eli se oli varmaan ajatellut, että niinku rokotemyönteiset. Mutta mä otan nyt asiakseni vastata näihin, ja sitten jos linjoilla on rokotekriittisiä ihmisiä, ja tulee lisää semmoisia aiheita ja kysymyksiä tai kulmia, jotka on saanut sut rokotekriittiseksi, tai joita sä mietit liittyen siihen rokotekriittisyyden, niin mä mielelläni jatkan näitä lisää, että miten tietyllä tavalla ei-rokotekriittinen ihminen suhtautuu ilman parempaa tietoa näihin rokotekriittisten väitteisiin. Niin mä käyn nää tähän alkuun, näitä on 5 väitettä, ja sit katsotaan, mihin tää menee. Väite 1 tai kysymys 1. Miksi luottaa lääkefirmoihin, kuten Pfizer, jotka eivät kanna vastuuta? Kysy itseltäsi, mikä voisi olla syy siihen, että pesevät kätensä omien tuotteidensa haitoista, ja miksi moinen toiminta hyväksytään maailmanlaajuisesti? Ketkä sen hyväksyvät ja mitä he hyötyvät siitä? Aloitetaan lääkeyhtiöistä. Mulle niin kuin semmoinen salaliittoteoria, tai se ei ole salaliittoteoria, vaan se on kokonaiskuvan kannalta haitallinen asia, mun näkemyksen mukaan kokonaiskuvan kannalta haitallinen asia, johon mä ajattelen, että lääkeyhtiöt on omista lähtökohdistaan osallisia, ja haitallinen toimija on esimerkiksi mielenterveysasioiden lääkitys, että siihenhän ei liity pelkästään lääkeyhtiöt, vaan jos otetaan esimerkki Suomi, niin täällä saattaa liittyä rajalliset resurssit tai
terveydenhuollolle asetetut paineet ja niin kuin tietyllä tavalla mittarit, minkälaisia määriä terveydenhuollon pitää onnistua käsittelemään ihmisiä, kuinka paljon yhdelle niin kuin potilaalle annetaan aikaa ja niin edelleen, niin kaikki nämä tukee sitä, että mielenterveyspotilaita hoidetaan usein, tai mielenterveysongelmia hoidetaan usein mieluummin lääkityksellä kuin vaikka terapialla, ja meillä Suomessahan on tällä hetkellä se vakava tilanne, että meillä on huomattavasti helpompi saada lääkkeitä kuin terapiaa. Niin esimerkiksi tollaisissa asioissa mä ajattelen, että lääkefirmat, jotka toimii samalla logiikalla kuin kaikki muut kaupalliset yhtiöt tai markkinaehtoisesti toimivat yhtiöt, niin lääkeyhtiöillä voi olla ja on kokonaiskuvan kannalta haitallisia intressejä. Esimerkiksi se, että lääkeyhtiö hyötyy siitä, jos mielenterveysongelmia hoidetaan lääkityksellä terapian sijaan, niin silloin on lääkeyhtiön etu tehdä markkinointia ja prosesseja ja käytäntöitä, jotka ainakin mun mielestä on niin kuin suuren kokonaiskuvan kannalta haitallisia, niin joo, alku niin kuin ajatuksena tähän kysymykseen, niin mä ajattelen, että lääkeyhtiöiden toiminnassa on paljon niin kuin ehkä pelottavaakin ja asia, johon mitä tarkkailla. Mutta mitä tulee, kun mä ajattelen, että tämä kaikki liittyy koronarokotukseen, ja tässä sanotaan, miksi luottaa lääkefirmoihin, kuten Pfizer, jotka eivät kanna vastuuta. Kysy itseltäsi, mikä voisi olla syy siihen, että pesevät kätensä omien tuotteidensa haitoista, ja miksi moinen toiminta hyväksytään maailmanlaajuisesti. Jos puhutaan koronarokotteesta, tässä ei mennä syvemmälle, mitä tässä tarkoitaan, mutta nyt mä luulen, mitä tässä veikataan, on se, että on jotakin rokotuksiin liittyviä asioita, joissa lääkeyhtiöt on sanoneet, että sanotaan vaikka, että tämä raja-arvo tai tämä todennäköisyys tai tämä asia tai tämä, että meillä on vasta näin ja näin paljon testituloksia tai me ollaan kerätty testata sitä näin paljon, että me ei voida ottaa vielä tästä asiasta täyttä vastuuta tai me voidaan todeta, että johonkin tällaiseen asiaan liittyy näitä riskejä tai tämä asia, jos on vielä tarpeeksi niin kuin testiotoksia liittyen tähän, että meidän on niin kuin pakko jättää tähän disclaimer, niin kun tämä kysyjä kysyy, että miksi Pfizerin hyväksytään, tai niin kuin, että esimerkiksi lääkeyhtiö Pfizerin annetaan paeta vastuusta, niin mä luulen, että kyseessä on se, että kun meillä on tämmöinen pandemia ja on lähdetty hakemaan ratkaisuja siihen, niin tietyllä tavalla kaikki osalliset valtiot ja terveydenhuolto tai terveysvirastot ja terveystutkimuslaitokset ja lääkeyhtiöt ja yliopistot ja ketkä kaikki on osallistunut tähän niin kuin pandemiastrategian luomiseen ja pandemian hoitoon ja ratkaisujen löytämiseen, niin kaikki tajuaa, että toimitaan kiireellisellä aikataululla. Ja sitten jos vaikka lääkeyhtiö sanoo, että hei, meillä on rokote, josta on saatu näin hyviä tuloksia, siinä on nähty näitä sivuoireita, on nähty tämän verran tapauksia, jossa se ei toimi, on nähty tämän verran tapauksia, jossa se tauti voi olla edelleen tarttuva tai bla bla bla, mitä ikinä se niin kuin pystyy kertomaan tuotteestaan, ja se sanoo, että me voidaan luvata sille tuotteelle tällaisia asioita, me tiedetään varmasti oman tutkimuksen perusteella tällaisia asioita, me tiedetään, että siihen liittyy näitä kysymysmerkkejä ja näitä riskejä, mutta tämä on se kokonaisuus, mitä me pystytään tarjoamaan tällä hetkellä, niin sitten NS-vastapuoli, eli vaikka terveysviranomaiset tai ministeriöt tai valtionhallinnon ne osiot, jotka päättää, miten sitä asiaa hoidetaan ja minkälainen meidän strategia ja suhde on siihen, niin ne katsoo sitä rokotetta ja siihen liittyviä tutkimustuloksia ja niitä lääkeyhtiön tuottamia datoja ja lääkeyhtiön niin kuin kuvausta siitä omasta tuotteesta, niin ne katsoo sitä kokonaiskuvan kannalta. Että okei, että tämän rokotuksen purevuus on näin iso, se auttaa näin isossa prosentissa, siinä on näitä riskejä, bla bla bla, ja sitten se katsoo sen kokonaisvaikutuksen, ja sitten kun käydään niitä ehtoja ja niin kuin sopimusteknisiä asioita siitä, niin sitten, mitä mä luulen, että tässä kysymyksessä sanotaan, on sitä, että on ostettu rokotteita tietyillä niin kuin ehdoilla, että se rokotte pitää, että teidän pitää osoittaa, että nämä ja nämä asiat pitää paikkaansa, ja sitten ostaja, eli tässä tapauksessa yhteiskunta, on sitten niin kuin katsonut sitä kokonaisuutta ja sanonut, että tämän hyödyt, todennetut hyödyt on näin isot ja potentiaaliset riskit on näin isot. Kokonaiskuvan kannalta nämä hyödyt kattaa nämä riskit, nämä on paras, mitä tähän mennessä pystytään. Mulle iso osa näistä riskeistä
on spekulatiivisia riskejä, jotka osoittautuu testauksen lisääntyessä aiheettomiksi. Jotkut näistä riskeistä voi testauksen lisääntyessä kasvaa suuremmiksi, että, niin kuin, että jonkun haitalliset vaikutukset osoittautuukin suuremmaksi kuin mitä alussa pelättiin, mutta kokonaiskuvan kannalta se, mitä me tiedetään tästä varmasti, niin tämä rokotekokonaisuus on parempi kuin vaihtoehto, että ei otettaisi tässä vaiheessa rokotetta ollenkaan ja odotettaisi vaan, että se tutkimus kehittyy. Ja tässä otetaan kiinni yhteiskunnan rajoitukset ja karanteenit ja yhteiskunnan toimintojen kiinni pitämiset ja sairastapaukset ja tehohoidot ja kuolemat ja kaikki tämä, ja sitten mietitään sitä kokonaisvaikutelmaa. Jossakin koronakriittisissä sisällöissä mä näin listan, jossa se oli freimattu jotenkin niin, että ottakaa vaan rokotteenne tai antakaa vaan rokotteenne lapsellenne ja bla bla bla, että tässä on listaus rokotteen mahdollisista sivuvaikutuksista, ja sitten siihen oli listattu kaikki mahdolliset sivuvaikutukset, mitä oli löydetty niiden rokotteiden mahdollisista sivuvaikutuksista. Ja se oli mulle erinomainen esimerkki siitä, että silloin jos on vaikka rokotekriittinen keskustelu, niin se keskustelu ja se valittu kulma siihen keskusteluun määrittää ne sisällöt, mitä niin kuin koetaan hyödylliseksi ja tarpeelliseksi sen keskustelun käymiseen. Kun siihen, että joku oli listannut rokotteiden mahdollisia sivuvaikutuksia ja käyttänyt niitä perusteluna sillä, miksi hän ei tai miksi yhteiskunnan yleisestikään ei kannattaisi ottaa rokotteita, niin tämän listauksen tekijä tai sitä viestinnässään käyttävä ihminen ei ollut ehkä ymmärtänyt tai ei ollut ehkä tietoinen siitä, että jos sä meet ja otat tavallisen buranan tai minkä tahansa tavallisen lääkkeen tuoteselostuksen ja sen mahdolliset sivuvaikutukset listan, niin siellä on ihan niin kuin todella ikäviä asioita ja todella pelottavia asioita, mutta kun se pointti on se, että lääkkeisiin joudutaan kirjoittamaan mahdolliset sivuvaikutukset, vaikka ne olisi kuinka epätodennäköisiä tai kuinka ne olisi niin harvoin todettuja tai kuinka ne olisi, jos ne on edes spekulatiivisesti mahdollisia, jos ne on teoriassa mahdollisia, että niille ihmisille, joilla on tämmöinen ja tämmöinen RNA ja ne saa tällaista, niin siitä voi seurata tällaisia asioita, niin vaikka niiden prosentiaalinen todennäköisyys olisi kuinka pieni, mutta jos ne on mahdollisia sivuvaikutuksia, niin ne pitää listata. Ja esimerkiksi siinä rokote mahdollisten sivuvaikutuksen listauksessa, niin siinä ei otettu huomioon tai siinä ei ollut sitä julkaistaessa tai sitä niin kuin viestintäkärkenä käyttäessä ei ollut kysytty, että kuinka usein näitä mahdollisia sivuvaikutuksia todellisuudessa tapahtuu. Mutta kysymys siihen, että miksi luottaa, tämä kysymys yksi, miksi luottaa lääkefirmoihin, niin mun lyhyt vastaus on siihen, että koska ei ole vaihtoehtoja. Pandemia toimii niin rajusti. Ja kun tehdään nopeasti lääkekehitystä, niin se hinta on se, että meidän pitää katsoa mahdolliset haitat, mahdolliset hyödyt tai mahdolliset haitat, varmennetut hyödyt ja laskea niistä se suhdeluku, että kumpi on niin kuin riskaampelimpaa ottaa tämä lääke käyttöön vai jättää se lääke käyttämättä. Ja sitten toistaiseksi ainakin mun käsittääkseni, että tässä on jo useampia kuukausia rokotettu, niin käsittääkseni toistaiseksi hyödyt on lyöneet haitat ylivoimaisesti tai moninkertaisesti. Sitten tässä oli vielä, ketkä sen hyväksyvät ja mitä he hyötyvät siitä. Niin mun mielestä ne riskin hyväksyvät terveydenhuoltoammattilaiset ja mitä ne hyötyvät siitä, tai siitä, että ne antaa jollekin lääkeyhtiölle vastuuvapauksia jossakin asioissa, kun lääkeyhtiö sanoo, että me ei voida vielä luvata tätä asiaa, ja sitten ostaja sanoo, että okei, että me annetaan teille vastuuvapaus, niin mitä ne terveysviranomaiset, jotka sen hyväksyy, niin mitä ne hyötyy siitä, niin ne saa sairastilan tai niin kuin tautitilannetta paremmaksi. Sen hoito helpottuu, se on se, mitä ne siitä hyötyy. Onko kohtuullista, että hyvinkin nuoret lapset voidaan rokottaa ilman vanhempien lupaa kouluissa poikkeusluvallisella ihmiskoepiikillä, josta ei ole pitkän aikavälin vaikutuksista mitään tietoa, kun jopa koulukuvaukseen vaaditaan vanhemman allekirjoitusta? Onko kohtuullista, että tähän painostetaan sosiaaliselle paineelle alttiina olevia lapsia? Ja tämä kakkoskysymyksen ensimmäinen kohta oli, että onko kohtuullista, että hyvinkin nuoret lapset voidaan rokottaa ilman vanhempien lupaa koulussa poikkeusluvallisella ihmiskoepiikillä. Mä en tiedä, mistä tässä puhutaan, mutta mulla on 12-vuotias lapsi ja mulla on
kohta 16-vuotias lapsi, ja niiden molempien tapauksessa ainakin muhun on lähestetty Wilmalla, kerrottu rokotusasiasta, kysytty mun mielipidettä siihen, pyydetty keskustelemaan lapsen kanssa ja pyydetty muodostamaan niin kuin perheen mielipide siitä asiasta. Niin, että hyvinkin nuoret lapset voidaan rokottaa ilman vanhempien lupaa, niin mä en tiedä, mihin tässä viitataan. Onko tämä sitten sellaiset tapaukset, että lapsi itse sanoo, että se haluaa rokotteen, mutta vanhemmat kieltää sen ja sitten on jotenkin lakiteknisesti mahdollista, että koulu mahdollistaa sen, että se lapsi voi silti ottaa sen rokotteen, vaikka vanhemmat vastustaisi, jos se lapsi haluaa itse. Onko tässä sellaisesta asiasta kysymys? Mä en tiedä, mutta tässä on tämä kysymys, onko kohtuullista, että hyvinkin nuoret lapset, niin mun niin kuin tällaisen lampaan, eli sheeplin, eli julkiseen mielipiteeseen tai julkiseen lainausmerkeissä totuuteen uskovana ihmisenä, niin mun mielestä on kohtuullista, koska on nähty kokonaisterveysnäkökulmasta hyödyllisemmäksi antaa ihmiselle rokotteita nykytiedon valossa kuin jättää antamatta. Niin sen takia on mun mielestä kohtuullista rokottaa myös lapsia, niin kuin me ollaan tehty vuosikymmeniä suhteessa polioon ja jäykkäkouristukseen ja erilaisiin rokkoihin ja minimoitu niiden tautien vaikutus yhteiskunnassa. Niin, mutta että kun tässä sanotaan, että onko kohtuullista, lapset voidaan rokottaa ilman vanhempien lupaa, niin tästä mä en tiedä mitään ja mä en tiedä, mitä tämä tarkoittaa, koska mä en ole itse kohdannut sitä. Mä en silti sano, että näin olisi, mutta tässä mä tarvin lisätietoa. Sitten, tarvitaanko mielestäsi yhteiskuntaan koronapassia? Jos koronarokote toimii, mihin passia tarvitaan? Jos koronarokote ei toimi, mihin passia tarvitaan? Mitä muuta saat sillä aikaiseksi, kun kansanjaon syrjinnän sekä keinon luoda lisää kontrollia elitillä? Jälleen kerran, korjatkaa jos olen väärässä tai jos olen ymmärtänyt oikein, mutta mun ystävä oli Sveitsissä viime viikkoina ja siellä oli asia, josta puhuttiin rokotepassista, joka toimi ravintoloiden ja baarien oville ja muuta, mutta mitä se käytännössä tarkoitti oli sitä, että sä saatoit todentaa, että sulla on 2 rokotetta otettuna, sulla on tietyn aikavälin sisällä sairastettu korona tai sulla on negatiivinen koronatesti, olikohan se niinku tyyli 48 tunnin sisältä ja mun mielestä oli myös, että niinku tommonen koronapikatesti kävi myös. Näin mä ymmärsin sen asian, mutta että oli niin kuin rokotepassi, jolla pystyttiin, jota saatiin käyttää ehtona sisäänpääsy eri paikkoihin, mutta siihen rokotepassiin kelpasi moni eri asia, että ihmistä ei voitu kieltää tulemasta jonnekin sillä, että se ei ole ottanut rokotetta, mutta että sitä voitiin kieltää sillä, että se ei ollut valmis tuottamaan jotain todennusta siitä, että se ei ole tartuttava yksilö. Ja jos koronarokote toimii, mihin passia tarvitaan? Jos koronarokote toimii, niin sitä passiahan tarvittaisiin siihen, että jos joku ravintola tai mikä tahansa tapahtuma tai paikka haluaa minimoida riskin, että sen tapahtuman tai sen paikan sisällä leviäisi tauti, niin sitten jos koronarokote toimii, niin passiahan tarvittaisiin siihen, että se paikka voisi varmistaa, onko ihmiset ottaneet rokotteen vai ei. Eiks niin? Että se voi tietää, jos koronarokote toimii, niin koronapassia käytetään siihen, että se paikka voi halutessaan valita, että se päästää juhliin tai tilaisuuteen tai mihin tahansa vain ihmisiä, jotka on ottanut sen rokotteen. Mutta mun käsittääkseni kukaan ei ole edes, tai kun mä en ole seurannut tätä keskustelua niin paljon, mun käsittääkseni kukaan ei ole edes ehdottanut koronapassia, johon kelpaisi pelkästään otettu koronarokote, vaan mun ymmärryksen mukaan niihin koronapassiajatuksiin liittyy myös negatiiviset testitulokset, kun ne on tarpeeksi tuoreita tai sairastetut koronat tai sitten se rokote. Jos koronarokote ei toimi, mihin passia tarvitaan? Jos koronarokote ei toimi, niin sit musta tuntuu, että sit ei varmaan myöskään ehdotettaisi rokotepassia, eiks niin? Näin mä ymmärrän sen. Mitä muuta saat sillä aikaiseksi kuin kansanjaon syrjinnän sekä keinon luoda lisää kontrollia eliitille?
Niin sähän saat aikaiseksi kansanjaon ihmisiin, jotka haluaa toimia jollakin varovaisuusasteella suhteessa koronaan, esimerkiksi niin, että näissä juhlissa tai tässä tapahtumassa tai tässä ravintolassa on nyt vain ihmisiä, jotka suhtautuvat koronaan vakavasti tautina, josta halutaan päästä eroon, että sen takia mä altistun vaatimuksiin rokotteesta tai negatiivisesta testituloksesta tai sairastetusta koronasta, niin tämän kansanjaon sä saat aikaiseksi. Syrjinnästä mä en ole ihan varma, koska toihan antaa tietyllä tavalla kaikille mahdollisuuden. Että jos ei halua ottaa rokotetta, niin voidaanko sitä kutsua syrjinnäksi, jos annetaan silti mahdollisuus todistaa vaikka oma koronanegatiivisuus tai se, että on sairastanut sitä, niin onko se sitten syrjintäasia? Että eikö tuolla logiikalla tosi moni muukin asia olisi syrjintää, vaikka niin kuin esimerkiksi tupakointi sisätiloissa, että jos ravintola sanoo, että heillä ei saa tupakoida sisällä ja sitten joku niin kuin polttaa tupakkaa ja se ajetaan ulos, niin voidaanko sitä kutsua samalla logiikalla syrjinnäksi? Sekä vapauksien riistolla kiristäminen, onko vapauksien riistolla kiristäminen oikea tapa saada ihmiset, eikö tää oli, sori, mä hyppäsin väärälle rivillä, mitä muuta saat aikaiseksi, kun kansanjaon syrjinnän sekä keinon luoda lisää kontrollia eliitille? Tää on varmaan se mun ja niinku rokotekriittisen keskustelun suurin jotenkin ristiriitabiffi, että tai niin kuin, että mistä me ehkä nähdään maailma erillä tavalla, että kun mä näen, että kaikessa koronarokotekriittisyydessä, vaikka se ei olisi suoraan siinä rokotekriittisyydessä, vaikka se rokotekriittisyys itsessään olisi hyvinkin niin kuin pseudolääketieteellistä tai internetlääketieteellistä tai mitä tahansa, niin niissä kaikissa tuntuu silti olevan jossakin taustalla sivulauseessa se, että joku kusettaa tai joku käyttää tätä tilannetta hyödyksi. Jollakin tavalla niin kuin tässäkin esitetään, että lisää kontrollia eliitille, niin mun ero tai semmoinen niin kuin lähtökohtainen maailmankatsomusero rokotekriittisten kanssa on se, että mä en ole nähnyt tähän mennessä vajaan 40-vuotisen elämäni aikana, mä en ole nähnyt sitä pahatahtoista toimijaa yhteiskunnassa, joka haluaisi käyttää tällaista tilannetta jotenkin niin kuin meidän eliitin niin kuin vallan kasvattamiseen. Et mä en näe, että politiikan sisällä ollaan tarpeeksi yhtenäisiä, että se eliitti pystyisi niin monimutkaisiin hankkeisiin, tai mä en näe muita yhteiskunnallisia toimijoita. Et just vaikka esimerkiksi joku lääkeyhtiöt, mä näen niiden intressit tällaisissa asioissa, ja mä näen niin kuin tietyllä tavalla niiden valtaakin tällaisissa asioissa, ja mä näen tarvetta salailla asioita, niin kuin heille tarvetta tai hyötyä salailla asioita, mutta silti mä näen lääkeyhtiöiden toisella puolella tai vastapuolella tai missä tahansa puolella, miten se halutaan nähdä, niin niin paljon kuitenkin tutkimusta ja tarkastamista ja niin kuin tietyllä tavalla toimijoita, jotka pyrkii osoittamaan lääkeyhtiöiden valheellisuuden tällaisessa asiassa, niin se olisi vaan tosi hankalaa, niin kuin, että se kusetus onnistuisi kaikista tarkastusporteista läpi. Mutta jos kysymys oli, että mitä muut saat sillä aikaiseksi, kun kansanjaon syrjinnän sekä keinon luoda lisää kontrollia eliitille, niin mitä mä ajattelen, että rokotepassilla voidaan saada muuta kuin noita, niin sillä voidaan saada niin kuin ehkä nopeammin avautuva yhteiskunta ja palvelut ja tapahtumat ja monia muita asioita. Että mä esimerkiksi koronan sairastaneena oon huomannut nyt, että kun mä en voi tällä hetkellä sairastua koronaan, enkä mä voi sairastuttaa muita ihmisiä koronaan, niin esimerkiksi mulle kasvomaski julkisissa paikoissa on tällä hetkellä niin kuin kosmeettinen tai semmoinen niin kuin yhteisöllinen asia, että mä niin kuin joko osallistun johonkin niin kuin tietyllä tavalla asiaan tai en. Mut sitten en mä oikein jaksa sitä huvikseen pitää, ja sitten mä oon joissakin pienissä myymälöissä tai jossain muualla, kun mä oon mennyt, niin sitten joku myyjä on saattanut sanoa, että hei, että tossa on maskeja, että laitatko maskin, niin sitten mä oon sanonut, että mä oon sairastanut jo koronan, että mä en pysty sairastamaan tällä hetkellä.
tai tartuttamaan tällä hetkellä, niin sitten mä huomaan, että siihenkin liittyy paljon semmoista epätietoisuutta, että ihmiset on välillä, että ai onko mukaan noin, että olisiko siltikin parempi olla ihan vaan varmuuden vuoksi maskin kanssa ja niin edelleen. Niin mun mielestä just tällaista, niin kuin, että mä ajattelen, että mitä me voidaan saada sitten rokotepassista on se, että me voidaan saada sen poikkeustilan lieventämistä ja siitä niin kuin pois kasvamisen nopeuttamista. Sitten. Miksi maailmalla on täyskaos, eskalaatiopisteinä muun muassa Australia, Ranska ja Israel ja massiiviset mielenosoitukset, mikäli koronavastainen toimintatapa on hallinnalla edes oikeahko saattiikka moitteeton? Onko päättäjillä kautta eliteillä kansanterveys mieleissä? Mitä luulet? Onko uhkaaminen, painostaminen, syrjintä, rajoitukset sekä vapauksien riistolla kiristäminen oikea tapa saada ihmiset piikille yleislievää tautia vastaan? Okei, tämä kysymys jatkuu. Okei, luetaan vaan loppuun. Onko ihmisyys oikea hinta siitä, että ehkä tämä suht vaaraton pandemia saadaan selätettyä näillä lisääntyvillä pistoksilla? Tuleeko kenties maailman historiassa, eikä niin kovin kaukaisessakaan, jokin muu tapahtuma mieleen, jossa alettiin syrjimään ihmisryhmää ja mitä siitä seurasi? Näbö, natsiviittos. Päästään sinne kohta, mutta aloitetaan alusta. Miksi maailmalla on täyskaos ja massiiviset mielenosoitukset, mikäli koronavastainen toimintatapa on hallinnoilla edes oikeahko? No tohon voi vastata esimerkiksi esimerkin kautta, että esimerkiksi Yhdysvalloissa sadat ihmiset vyöry tuonne hallintorakennuksiin, ihmisiä kuoli ja... tai toinen esimerkki, että Washingtonissa mies teki rynnäkön konekiväärin kanssa pizzeriaan etsimään pizzerian kellaria, vaikka siellä ei ollut sellaista, siksi, että sillä oli internetissä kerrottu, että sen pizzerian kellarissa pyörii pedofilirinki. Niin sama syy on siihen, että miksi maailmalla on täyskaos, josta mä oon kyllä eri mieltä, ei maailmalla ole täyskaos, maailmalla saadaan vaikka joku koronavastaisen mielen, tai siis se, että jos sanotaan, että koronavastaisessa tai rokotevastaisessa mielenosoituksessa olisi vaikka 100 000 ihmistä Ranskassa, se on vitun iso määrä ihmisiä, se näyttää kuvissa valtavalta ja se voidaan saada näyttämään täyskaaukselta, mutta silti käsittääkseni mikään näistä mainituista maista, Australia, Ranska, Israel, ei ole pisteessä, että läheskään puolet ihmisistä vastustaisi koronarokotetta. Se käsittääkseni suurin osa länsimaissa yhteiskunnassa uskoo tieteelliseen konsensukseen, ja käsittääkseni suurin osa tieteellisestä konsensuksesta on sitä mieltä, että joo, rokotteessa voi olla sivuvaikutuksia, rokote voi olla joillekin jopa vaarallinen, mutta isossa kuvassa se pelastaa ihmishenkiä ja leikkaa terävimmän kärjen tältä pandemialta. Niin miksi maailmalla on täyskaos, jos toimintatapa hallinnoilla on edes oikeahko? Niin vaikka mä en usko täyskaaoksen, niin puhutaan kaaoksesta, niin maailmalla on kaaos siksi, että internetissä on valtava määrä disinformaatiota, ihmisillä on valtava määrä latautunutta katkeruutta ja epäluottamusta järjestelmiä kohtaan, koska maailma on epäoikeudenmukainen ja epäsuhtainen ja usein vaikeasti ymmärrettävä ja tarpeettoman byrokraattinen ja hallinnoltaan jäykkä ja on vaikeat ja ahdistavat ajat ja paljon yksinäisyyttä ja ahdistusta ja niin kuin kärsimystä monella tapaa ja on tärkeää löytää syyllisiä tai monille ihmisille on psykologisesti tärkeää löytää syyllisiä ja kollektiivisesti on ihmisryhmiä ja heimoja, joille on tärkeää löytää yhteinen vihollinen ja niin edelleen, niin maailmalla on kaos ja massiivisia mielenosoituksia, vaikka koronavastainen toimintatapa hallinnoilla on oikeahko, siksi että ihmiset he eivät halua uskoa siihen, että hallitukset vilpittömästi pyrkisivät parhaimpiinsa. Niin siksi mä ajattelen, että on kaaosta ja mielenosoituksia. Ihmisillä on kova jano johonkin suurimpiin totuuksiin ja tietyllä tavalla oikeassa olemiseen myös ja ennakointiin ja kirkkaammin näkemiseen ja niin edelleen. Ja sehän oli sitä tosi paljon siellä niin kuin Yhdysvalloissakin kapitolivaltauksessa ja niin edelleen, että ihmiset kokivat tietävänsä esimerkiksi totuuden vaaleista paremmin kuin isot mediayhtiöt halusivat kertoa. Tai että nämä ihmiset, jotka marssi sinne
tiesi, että, niin kuin, että heillä oli varma tieto siitä, että Trumpin voitto on varastettu heiltä ja liberaalimedia ja kommunistit on vaan niin kuin, käyttäneet jotain juutalaista valtakoneistoa kusetuksen luomiseksi. Sitten, onko ihmisyys oikea hinta siitä, että ehkä tämä suht vaaraton pandemia saadaan selätettyä näillä lisääntyvillä pistoksilla? Mä en tiedä, mikä ajatushyppy tässä tehdään, että tullaan siihen tulokseen, että rokotteiden hinta olisi ihmisyys. Kun tällä hetkellä ketään ei sidota pöytään ja pakoteta ottamaan rokotetta. Ja mistä tämä ihmisyysajatus tulee? Ja sitten tässä jatkuu. Tuleeko kenties maailmanhistoriassa eikä niin kovin kaukaisessakaan joku muu tapahtuma mieleen, jossa alettiin syrjimään ihmisryhmää ja mitä siitä seurasi? Nythän ei olla syrjimässä ihmisryhmää. Jos ollaan syrjimässä jotain, ollaan syrjimässä ihmisiä, jotka ei luota rokotteisiin. Ja sehän ei ole ihmisryhmä. Ihmisryhmä, käsittääkseni mitä tällä rivivälissä viitattiin, oli niin kuin natsit ja juutalaiset ja niin edelleen, että ruvettiin syrjimään ihmisryhmää. Rokotekriittisethän ei ole samalla tavalla ihmisryhmä kuin sanotaan vaikka juutalaiset tai joku muu etninen ryhmä tai joku muu kulttuurihistoriallinen ryhmä. Rokotekriittisethän on ihmisryhmä, jonka johon ihminen ei ole syntynyt ja se voi halutessaan lähteä myös sieltä pois. Että rokotekriittisyys on ihmisryhmä tai se raja rokotekriittisyyden ja ei-rokotekriittisyyden välillä on se, että kuinka paljon luottaa tiedemaailmaan tai mediaan tai päättäjiin tai kollektiiviseen yhteiskuntaan. Ja tässä tapauksessahan syrjintä tarkoittaa sitä, että jos puhutaan vaikka rokotepassista, niin rokotepassi on niin kuin asia, joka voi antaa erilaisille toimijoille mahdollisuuden, niin kuin, mahdollisuuden valita asiakasryhmäänsä tieteeseen perustuen. Ja sitten se syrjii ihmisryhmää, joka päättää olla uskomatta tieteellisiin todistuksiin ja luottaa tietävänsä omista lähteistä tai ymmärtävänsä maailmaa ja tietävänsä maailmasta tai vaikka lääketieteestä paremmin kuin tieteen konsensus omiin lähteisiinsä perustuen. Niin kysymykseen, tuleeko kenties maailmanhistoriassa joku muu tapahtuma mieleen, jossa alettiin syrjimään ihmisryhmää ja mitä sitten seurasi, niin jos tällä viitataan rokotepassiin, niin mulla ei tule mieleen maailmanhistoriasta mieleen tapahtumaa, jota voisi verrata siihen, koska tässä ei ole kyse samanlaista syrjinnästä. Tässä niin kuin ihmisillä on oma mahdollisuus valita suhteensa tähän syrjintään tietyllä tavalla. Sitten viimeisimpänä oletetaan mieliksesi hetki, että rokotteen haitat ovat vähäisemmät kuin itse tauti ja että ne ovat oikea ratkaisu. Voisiko siltikään ohittaa kohtia 1-4? Mun ymmärryksen mukaan kohdat 1-4 perustu siihen, tai niiden taustalla kaikissa oli se ajatus, että ne rokotteen haitat ei olisi vähäisemmät kuin itse tauti. Tai niin kuin, että niissä, ehkä mä en tuota viimeistä kysymystä oikein ymmärrä, koska niissä niin kuin tietyllä tavalla esitetään se hypoteesi, että oletetaan, että rokotus on tehokkaampaa, hyödyllisempää kuin vähän haitallisempaa kuin tauti. Ja sitten kysytään, että eikö silti näitä kohtia 1.4 voitaisiin ottaa vakavasti, mutta kun ne 1-4 kaikki väitteet tuntuu perustumaan siihen, että se data siitä rokotteesta tai tieto rokotteesta on jollakin tavalla valheellinen tai epäluotettava tai siihen liittyy jotakin, mitä ei kerrota. Okei, tässä on paljon muuta. Mutta tämä oli mun ensimmäinen tämmöinen pyrkimys yrittää jotenkin antaa ei rokotekriittisen ihmisen, ei kovin asiassa sivistyneen ihmisen niin kuin, vähän niin kuin maalaisjärkinen vastinen joihinkin rokotekriittisiin argumentteihin. Mä toivoisin ehkä, että mä saisin näitä rokotekriittisiä argumentteja lisää, mutta
kun mun ja rokotekriittisen ihmisen ero on siinä tosi paljon, että mulla ei ole tähän asti sen elämänkokemuksen perusteella ongelmia luottaa valtaa pitää viin tai julkisen. Mä tiedän, niin kuin että mun kokemuksen mukaan maailman kärsimyksestä tai epäkohdista suurin osa perustuu rakenteisiin ja järjestelmiin, tai vielä tarkemmin ehkä siihen, että demokratia perustuu kilpailuun ja markkinatalous perustuu kilpailuun, tai molemmat perustuu pärjäämiseen, niin se, että ne molemmat perustuu pärjäämiseen, on tehnyt pärjäämisestä ja kilpailemisesta tärkeämpää kuin niiden niin kuin sekä politiikan että talouden yhteiskunnalliset positiiviset vaikutukset on niin kuin sivutuotteita niissä järjestelmässä pärjäävien yksilöiden tai niin kuin niissä järjestelmissä toimivien yksilöiden tai ryhmien menestykselle. Että hyvät asiat yhteiskunnassa on seurausta niin kuin sivutuote menestykselle, kun sen pitäisi olla jotenkin mun näkökulman mukaan toisinpäin. Mutta että mun ja rokotekriittisen ihmisen suurin ero on siinä, että kun rokotekriittinen listaa todisteita siitä, että rokotteissa tai jossakin muussa isossa yhteiskunnallisessa asiassa, jossa nähdään jotain vilppiä, niin rokotekriittinen etsii pieniä todistuksen jyviä siitä, että tässä on nyt jotakin mätää. Ja mulle taas se, että THL tai ministerit tai isot mediat tai joku muu, tai niin kuin konsensus, yleinen yhteiskuntakeskustelu, keskustelullinen konsensus, joka joutuu menemään tosi monen polven läpi, niin kuin vaikka just joku yhteiskunnan kanta rokotteisiin tai yhteiskunnan rokotesuunnitelmat, niin ne on lähtenyt ensin jostain laboranteista, jotka tutkii sitä rokotetta, ja sitten ne on lähtenyt niin kuin laboranttien jälkeen ne on lähtenyt sitten niin kuin lääkäriammattilaisuudesta, jossa tutkitaan sitä rokotukseen vaikutusta. Tutkijoiden duuni, joka on vaikka ensin rokotteiden vaikutus eläimiin tai pieneläimiin ja sitten isompi eläimiin ja sitten ihmisiin ja bla bla bla. Ja sitten tulee tilastotieteilijät ja sitten tulee niin kuin matemaatikot ja sitten katsotaan kokonaisuutta ja sitten katsotaan, verrataan sitä muihin. Että siellä on niin paljon toimijoita välissä, joita kaikkia pitäisi onnistua kusettamaan, jos sulla olisi pahantahtoinen toiminta siellä takana, ja sitten kun toistaiseksi mun maailmankuvaa ei ole antanut viitteistä sellaisesta pahantahtoisesta toiminnasta tai salaliittotoiminnasta tai sellaisista pimeyden tai semmoisista niin kuin pahantahtoisista voimista, jotka pystyisi tällaisia tekemään, niin sen takia mulle se keskustelu on niin paljon helpompaa, että kun mä en tarvitse todisteita, että mä tarvin dramaattisia todisteita siitä, että joku on vilpillistä ennen kuin mun, että niin kauan kun mä en saa dramaattisia todisteita siitä, että joku toiminta on vilpillistä, niin sitä ennen kaikki se vaikka rokotekriittisten jakaama dataa, mitä mä näin internetissä, jolla perustellaan rokotekriittisyyttä, niin se on tilastoharhoja ja se on yksittäisiä lääkäreitä tai yksittäisiä tutkijoita jossain internetin syövereissä, jotka kritisoi sitä asiaa, ja niin kauan kuin se on niin kuin pientä ja tietyllä tavalla niin kuin isosti vähemmistössä olevia näkökantoja, niin mulla ei ole mitään syytä olla luottamatta siihen niin kuin isoon tai niin kuin valtakäsitykseen. Ja on niin kuin esimerkiksi rokotekriittiset on vedonneet, tai jossakin näkyy, että sitä viitataan joihinkin sika-influenssarokotteeseen ja muuhun, josta seurasi uniapneaa ja mitä, niin kuin joistakin seurasi jopa kuolemantapauksia ja muuta, mutta mitä tahansa ikäviä asioita niistä rokotteista on huomattu jälkeenpäin, niin missään vaiheessa ei ole kuitenkaan tullut viitteitä siellä, että siellä olisi ollut jotain pahantahtoisuutta siellä takana. Ja niin kuin sekä siihen, että kun on vieläkin ilmeisesti olemassa jotain keskustelua, jossa epäillään sitä, että korona on jonkunlainen huijaus alun alkaen, ja sitten on näitä, jossa se rokote on huijaus alun alkaen, niin mun on tosi, tosi hankala kiinni saada siitä ajatuksesta, että mihin tätä rokotetta
Että jos sen takana on joku suurempi juoni tai sitä rokotetta käytetään vaan välineenä johonkin muuhun, niin missä on ne toimijat, jotka on niin hyviä suunnittelemaan ja fiksuja ja pahoja tehdäkseen tällaisia juonia? Niin tästä mulla, tämä on niin kuin mun ja rokotekriittisen keskustelun varmaan suurin maailmankuvallinen ero. Sitten ennen kuin mä meen noihin Instagramiin tulleisiin kysymyksiin, niin mä käyn lyhyesti läpi pari sellaista omaa asiaa, jotka on ollut nyt mielessä paljon. Toinen on sellainen, että tämä prosessi on tapahtunut varmaan viimeisen 5 tai 10 tai jopa 15 vuoden aikana, mutta viimeisen puolen vuoden aikana se on noussut enemmän ja enemmän tietoisuuteen ja viimeisen ehkä ihan vasta parin kuukauden aikana tai muutamien viime viikkojen aikana mä oon ruvennut näkemään sitä jotenkin selkeämmin tapahtuneena muutoksena, joka on mun ja rahan tai varsinkin mun ja vaurastumisen välisessä suhteessa tapahtunut niin kuin radikaali muutos tai jopa sen niin kuin suhteen välinen katkeaminen. Jos mä ajattelen referenssipisteenä vaikka jonnekin 12 tai 15 vuotta taaksepäin, kun mä oon ollut 25-vuotias ja mulla on ollut ensimmäinen pieni lapsi ja mä oon niin kuin vielä silleen työelämässä ja vähän semmoisessa niin kuin uraa suuntautuneessa työelämässä, että mä vaihdan työpaikasta toiseen ja joka kerta kun mä vaihdan työpaikkaa, niin mä hankin muutaman satasen kuussa siihen mun palkkaan lisää ja sitten mä katson muita mun ikäisiä niin kuin nuoria perheenisiä ja silleen sitä niin kuin perheen pyörittämiseen liittyviä taloudellisia velvollisuuksia ja haaveita asuntolainasta ja millainen auto ja sitten oma identiteetti tai semmoinen ammattilaisuus yhdistettynä siihen niin kuin omaan kuukausipalkkaan ja paljon minkälainen titteli tai minkälainen positio mulla on firmassa, missä mä oon töissä, mitä mun kaverit tienaa töillä, mitä ne tekee, minkälaiset tulevaisuus- ja niin kuin uranäkymät niillä on. Ja sitten vielä niin kuin ton työmaailman ja siihen liittyvän varallisuuden tai vaurastumisen tai toimeentulon välinen suhde, mutta sitten vielä kaikki haaveet semmoisesta niinku rikastumisesta ja vaurastumisesta ja kultasalkkuun astumisesta ja startupeista ja että mä oon tehnyt pitkään internetin kanssa töitä ja internetissä liikkuu paljon rahaa, että vielä se jotenkin munkin paikka niin kuin tulee olla oikeassa paikassa oikea aikaa ja esittää oikea idea ja löytää oikeat ihmiset, perustaa oikea firma ja myydä se oikeaan aikaan ja tehdä exit ja bla bla. Tämä on niin kuin pitkä ja hapuileva selitys siihen, että vaurastumisen haave ja taloudellinen vakaus on tai niin kuin taloudellinen toimeentulo ja sen kehittyminen ja sen semmoiset niin kuin kehittymisnäkymät on joskus 10-15 vuotta sitten ollut yksi semmoisia niin kuin merkittäviä tai tärkeitä osia niin kuin arkea, tai semmoista niin kuin, ei niin kuin ehkä sitä perusarkea, mutta semmoista laajempaa niin kuin käsitystä arjesta ja elämästä ja omasta paikasta maailmasta ja omasta arvosta maailmasta ja merkityksestä ja niin edelleen. Ja sitten, nyt mä oon ollut 10 vuotta yrittäjä, tai vähän yli 10 vuotta yrittäjä, niin sen aikana mä oon huomannut sen, että mun henkilökohtaisissa arvoissa, jos mulla on tullut valinta, ammatillinen valinta, joissa toisella puolella on lisää rahaa ja toisella puolella on lisää vapaa-aikaa, niin mä yhtäkkiä rupesin huomaamaan, että mä valitsin aina sen vapaa-ajan ja se teki aina mut onnellisemmaksi. Ja sitten on sellainen asia, joka ei ole ollut pelkästään niin kuin valintoja, vaan se on ollut myös aktiivista työtä sen eteen. On ollut se, että mä oon pyrkinyt niin kuin tosi pitkään omassa yrittäjyydessäni siihen, että mun toimeentulo tai mun palkkiot, se mitä mun työstä maksetaan, ei olisi kiinni minuuteissa tai tunneissa, joita mä sitä työtä teen, vaan se olisi kiinni siinä hyödyssä, mitä mun asiakas saa tai se, ketä mä autan tai kelle mä ratkon ongelmia tai mitä ikinä työtä mä saankaan, niin mun työ olisi sidoksissa siihen. Ja mitä siitä on seurannut on ollut se, että viime vuosina mä oon ollut tosi onnekas siinä, että mulla on ollut tosi paljon vapaa-aikaa. Mulla on saattanut olla lyhyitä intensiivisiä työjaksoja, joissa mä oon ratkonut isoja tai merkittäviä tai vaikeita tai mitä tahansa. Mä oon ratkonut kuitenkin ongelmia
ja vastapuolella olevat ihmiset on saanut niin kuin tietyllä tavalla hyödyn siitä, että se ongelma on ratkaistu, ei siitä, että mä teen manuaalisesti jotain työtä jonkun verran. Ja mä oon koko ajan ajautunut enemmän sellaiseen tilanteeseen, että se mun työ ei ole ollut niin kuin aikamäärällisesti kiinni mun toimeentulossa, vaan se on ollut jollain muilla tavoilla. Sitten 2018 mä kävin siellä mainostoimistossa töissä, 9 kuukautta myöhemmin mä lopetin, koska se ei selkeästi ollut mun juttu ja mun mieli ei enää niin kuin pystynyt perustelemaan itselleni sitä, että miksi mä tekisin sitä työtä, jos en mä näe sitä arvokkaana tai hyödyllisenä. Sitten mä lopetin siellä töissä. Sitten mä menetin kaikki mun duunit, mä kadotin itteni niin kuin ammattilaisena ja työelämässä ja mulla ei ollut melkein 2 vuoteen mitään töitä. Sitten kun mä sain ensimmäiset työt, tuli korona ja vein ne kaikki työt. Ja sitten viime toukokuun jälkeen mulla on ollut asiakas, jonka myötä mä oon saanut pahimmat talousahdingot hoidettua ja muuta. Tää kaikki pitkä ja polveileva keskustelu tai pohjustus sille, että viime kuukausina mä oon huomannut, että se vuosia sitten tosi merkittävässäkin roolissa mun minäkuvassa ja maailmankuvassa ja tulevaisuuden odotuksissa ja haaveissa ja merkityksellisissä asioissa ja kaikki, niin kuin, mikä on ollut semmoinen iso tärkeä juttu mulle, joka on ollut se vaurastuminen tai mahdollisuus siihen tai toimeentulo ja se toimeentulon vertaaminen muihin ja oma itsetunto näin, niin viimeisten vuosien ja tiedostetummalla tasolla viimeisten kuukausien aikana se yhteys siihen niin kuin mun halujen ja tarpeiden ja sen vaurastumisen välillä on katkenut ihan kokonaan. Tietyllä tavalla siihen liittyy myös luovuttamista tai siihen on tullut se, että jos ne asiat, millä työelämä mittaa työntekijöitään ja palkitsee työntekijöitään, on sellaisia, joihin mä en usko tai sellaisia, joissa mä en halua pärjätä, niin siitä seuraa se, että mun mahdollisuudet vaurastumiseen tai hyvään toimeentuloon tai johonkin muuhun pienenee koko ajan, koska maailma pääasiassa toimii niiden työelämän ja työpaikkojen niin kuin sisällä löytyneillä ehdoilla ja semmoisilla säännöillä, niin mulla ei ole oikein niin kuin pärjäämisedellytyksiä siinä maailmassa enää, koska mä en usko niihin arvoihin ja mä en ole valmis menemään siihen. Ja sitten on niin kuin paljon vaurastumiseen liittyviä asioita ja yrityksiä ja projekteja ja startuppeja, joita mä näen, jossa se vaurastuminen on onnistunut, jossa musta on tuntunut ulkopuolisena siltä, että se vaurastuminen oli alun alkajankin tärkeämpää kuin se, että se projekti tuottaisi jonkun muutoksen tai se projekti että yritys saattaa, yritysprojekti tai startup tai joku muu hanke saattaa olla tosi onnistuneeksi laskettu, jos se tuottaa paljon rahaa, vaikka se ei olisi muuttanut yhtään mitään tai vaikka se ei olisi välttämättä edes tuottanut mitään uutta palvelua, koska yritys tai tämmöinen projekti tai mikä tahansa liiketalouden hanke saattaa olla taloudellisesti onnistunut ilman, niin kuin, että siihen liittyy odotuksia, siihen liittyy brändiarvoja, siihen liittyy lupauksia ja siihen liittyy kaikkea sitä, että vanha raha haluaa ostaa itselleen mielikuvia tai haluaa liittää itseään johonkin toimintaan ja sitten on kaiken maailman startup-kulttuuri ja startup-glamouri ja startup-kulttuurin sisällä olevat nimet, jotka ovat tehneet jotakin aikaisemmin ja niin edelleen. Siellä on tosi monimutkainen kehikko asioita, jossa asioiden taloudellinen arvo ei varsinaisesti ole yhteydessä sen yhteiskunnalliseen tai niin kuin jotenkin ongelmia ratkaisevaan arvoon. Ja sitten samaan aikaan, kun mun asema työelämässä huononi siksi, että mä en jotenkin osannut enää tuottaa niitä asioita, joita työelämä haluaa, sillä tavalla kun se niitä haluaa, niin se niin kuin toimeentulopuoli koko ajan niin kuin vähän silleen meni vaikeammaksi. Ja sitten samaan aikaan se, miten mä näin, että jotain startup-maailmaa tai vaurastumisen maailmaa tai talousmaailmaa mitattiin, niin sielläkin oli mun mielestä sellaiset mittarit, jotka mä ajattelin, että ne samat mittarit ei tee mua onnelliseksi. Ja sitten tämä niinku viime kuukaudet on ollut oikeastaan semmoinen niinku rauhoittava laskeutuminen siitä, että on joutunut vähän niinku pikkuhiljaa ja yksi kerrallaan käymään semmoisia asioita läpi, että mä lapsena joskus haaveilin, että mä isona ostan jonkun tämän auton tai että mä haluan joskus asua tällaisessa talossa tai mä haluan näyttää jollekin ympäristölle tai muille ihmisille, että mä oon menestynyt niin paljon, että mä voin ajaa jollakin tällaisella autolla. Tai niin kuin mitään ikinä asioita, jotka ei ole edes kaikki tiedostamattomia tai me ei edes olla kaikesta niistä samaa mieltä niin kuin itsemme kanssa. Mutta ne on semmoisia asioita, joita me ollaan opittu koulussa ja koulunpihoilla ja ystäväporukoissa ja
nuorten perheiden vanhempina ja sosiaalisissa kehikoissa, odotuksissa ja lehdissä ja sosiaalisessa mediassa ja joka paikassa meille on rakennettu niitä asioita, miten maailmaa ja menestystä mitataan. Ja sitten kun yhtäkkiä huomaa ajautuneensa niistä kauas, niin sitten pitää niin kuin tosi juurta jaksain käydä sitä maailmaa läpi, että mitkä asiat on mulle tärkeitä ja mistä mä luovun ja mitä mä en enää haaveile ja mitkä ei kuulu mulle. Tai jos mä ajattelen maailmaa tällä tavalla, niin mun on turhaa odottaa tällaisia asioita tai mun kannattaa löytää onni tai riemu tai joku onnistumisen tunne jostain muualta ja niin edelleen. Ja se on ollut tosi kiinnostava kehikko, jossa myös joutuu vähän niin kuin silleen miettimään omaa paikkaansa yhteiskunnassa uudelleen. Ja se on ehkä se tilanne, missä mä oon nyt. Ennen kuin mä olin laittanut Instagramiin, että kysymyksiä vlogiin, niin mä olin kirjoittanut muutama päivä aikaisemmin, että seuraavan kerran kun teet vlogia, puhuu sellaisesta asiasta, että sä et tiedä, mitä sä haluat tehdä. Ja mitä mä tarkoitan sillä on se, että mulla on nyt tällä hetkellä tosi niin kuin paperilla onnellinen elämäntilanne. 2,5 vuotta sitten mä olin tosi pahoissa. 1,5 vuotta sitten mä olin tosi pahoissa taloudellisissa vaikeuksissa. Mä en tiennyt, millä mä maksan mun vuokran ja mä en tiennyt, millä mä maksan mun verovelat ja mä en tiennyt, millä mä maksan mun perinnässä olevat laskut ja mä en tiennyt, millä mä maksan velat mun ystäville ja millä mä maksan seuraavat yrityksen nämä kulut ja bla bla bla. Ja mulla oli tosi monimutkainen ja vaikea tilanne. Ja sitten mä pääsin myymään mun aikaisempaa kotia, jonka mä olin rakentanut mun ex-vaimon kanssa, niin mä sain myytyä siitä omaa osuuttanut eteenpäin. Mä sain ensimmäiset pahimmat tulipalot sammutettua ja sitten mä sain asiakkaan, joka on ollut nyt mulla viimeisen vuoden ajan ja sitten mä sain niinku arkitaloutta tasoitettua. Ja nyt mä oon semmoisessa tilanteessa, että vaikka mulla on vielä jotain pieniä velkoja ja pieniä asioita, joita mä joudun kikkailemaan raha-asioiden kanssa, niin mä voin kuitenkin sanoa, että ne mun huolet on pois, se mun hätä ja paniikki ja ahdistus ja itsetunnon nakertaminen, rahan liittyen ja kaikki muu, toi on pois. Ja mulla on yhtäkkiä riittävästi töitä, jossa mä tiedän, että mun asiakas saa tarpeeksi hyötyä siitä, että se on tyytyväinen siihen työhön, mitä mä teen. Ja se maksaa mielellään mulle sen korvauksen siitä, mitä se maksaa. Ja sillä korvauksella mä saan maksettua mun vuokraa ja mä saan ostettua mun ruuat. Ja mä voin ehkä ostaa joskus jotkut juoksulenkkarit ja niin edelleen. Niin se rahahuoli on niinku poistettu. Ja siihen rahahuoleen liittyy miljoonia muita huolia ja se koko maailma tuntuu tietyllä tavalla yhdeltä huolelta. Ja nyt mä oon tilanteessa, jossa me, joo, täytyy muistaa, että me ollaan pandemiassa, meillä on niin kuin tosi outo maailmantilanne, me vietetään tällä hetkellä enemmän aikaa sisällä kuin välillä edes tarvis, mutta me ollaan opittu tähän tilanteeseen. Meillä on outo ja ihmeellinen sosiaalinen maailma ja siihen liittyviä kummallisuuksia. Monet meidän tavalliset esimerkiksi sosiaalisuuden muodot, niin kuin esimerkiksi mun tapauksessa mulle tärkein sosiaalisen toiminnan muoto on ollut niin kuin satunnaiset kohtaamiset. Että mä oon voinut vaan lähteä niin kuin ravintolan terassille tai baariin tai puistoon tai pyöräilemään tai muuta ja luottaa siihen, että mä törmään jossakin ihmisiin, jonka mä tiedän jollakin tavalla ja sitten siitä tulee mulle sosiaalinen kohtaaminen. Korona on vienyt sitä tosi paljon. Sitten niin, mulla on tällä hetkellä riittävästi töitä, että mulla on tasainen toimeentulo, mutta se riittävästi töitä tarkoittaa mun tapauksessa aika vähän tunteja viikossa. Siitä seuraa se, samaan aikaan mä teen tätä keskusteluohjelmaa, joka tuottaa mulle tosi paljon riemua ja merkitystä ja roolia ja kaikkea, ja mä pääsen haastattelemaan ihmisiä, joita mä haluan haastatella, mä pääsen näissä vlogeissa puhumaan niin kuin asioista, joista mä haluaisin, että yhteiskunnassa puhuttais. Tää tuottaa mulle paljon merkitystä ja niin kuin paljon sellaista, mistä mä olin haaveillut etukäteen. Mut nyt mä oon siinä tilanteessa, että mä oon vähän niin kuin elämäntilanteessa, josta mä oon pitkään haaveillut ja ne seikat, joista mä oon päässyt eroon, on ollut mulle niin kuin itselle tekosyitä sille, että mä en saa asioita aikaiseksi. Nyt mä saan riittävästi asioita aikaiseksi, mulla on töitä, joista mä saan rahaa ja mulla on keskusteluohjelma, josta mä saan merkitystä, mutta mulla on valtavasti resursseja käyttämättä. Mulla on tosi paljon päivissä tunteja, mä katson ihan vitusti YouTubea, mä vietän tosi paljon ihan liikaa aikaa yksin omassa kodissani makaamassa sohvalla. Ja mä en halua väheksyä sitä aikaa. Mä uskon, että joutilaisuus on tärkein ja paras instrumentti, mitä ihmisellä on. Mulla on vaan nyt ehkä tällä hetkellä vähän yliannostus siitä. Mä oon tehnyt sitä, joo, mä oon jollakin tasolla tehnyt sitä jo monta vuotta. Mun yritystoiminta on ollut pitkään sellaista, että mun työtunnit ei ole ollut kovin isoja.
Sitten mulla oli se jakso, jolloin mä olin lamaantunut suhteessa yhteiskuntaan, niin kuin talousasiat oli päin rinkkalaa, plus mä en tiennyt, missä mun paikka ammattilaisena on, mitä mä teen työkseni. Silloin mulla oli hirveästi tyhjää aikaa. Sitten tuli korona, me kaikki oltiin vaan neljän seinän sisällä, tuli hirveästi yksinoloaikaa. Ja nyt mulla on ollut niin paljon yksinoloaikaa, että se niin kuin alkaa kääntymään negatiiviseksi asiaksi ja se on semmoista niin kuin turhautumista. Ja nyt mä oon vähän niin kuin yrittänyt rauhoittaa itseäni sillä, että hei, että se, että ei tiedä mitä tekee, on ihan ok ja hyväkin vaihe ihmisen elämässä, että se on tärkeä vaihe ihmiselle. Mutta nyt se niinku semmoinen sisäinen turhautuminen, vaikka mä tiedän sen, että se, että ei tiedä mitä tekee, on hyvä asia, niinku mä osaan osittain nauttiakin siitä, mutta se turhautuminen ja joku syyllisyyden tunne ja ehkä joku semmoinen niinku resurssien hukkaa heittäminen kalvaa nyt mua tällä hetkellä tosi paljon. Ja yksi asia, josta mä tulen puhumaan lisää ja enemmän luultavasti sille asialle omistetussa jaksossa, mutta mä niinku haaveilen sellaisesta, että mä rupean synnyttämään tämän keskusteluohjelman ympärille tai jotenkin siitä ei edes ehkä sen ympärille tai siitä kummuuteen, mutta mä haluan alkaa tutkia semmoista mahdollisuutta noista niinku Discord-servereistä ja niinku tollasista uudenlaisista verkkoyhteisöllisyysalustoissa, joissa voidaan yhdessä ratkaista monimutkaisia ongelmia tai kokeilla tai tutkia monimutkaisia projekteja tai asioita tai ilmiöitä ja tehdä jotakin tällaisia niinku asioita, niin mulla on tähän liittyen asioita uusien taitojen oppimiseen ja yhdessä oppimiseen ja asioiden selvittämiseen ja kokeilujen tekemiseen ja muuta, niin tää on semmoinen asia, joka inspiroi mua tosi paljon, jossa voisi olla sitä merkityksellisyyttä, mitä mä kaipaan, mutta että se on tällä hetkellä vain hypoteettista mun mielessä ja ne niin kuin tutkimukset tai niin kuin kokeilut sen merkityksellisyydestä on vasta niin kuin pikkuhiljaa alkamassa. Mutta mä en tiedä, onko mulla tästä hirveästi mitään sanottavaa, mutta että ehkä toisaalta mä haluaisin vaan tarjota samaistumispintaa, jos tästä joillekin ihmisille samaistumispintaa on siitä hädästä tai jotenkin sellaista ahdistuksesta, että ei oikein tiedä, mitä tekisi. Mä tiedän tällä hetkellä tosi paljon mun ystävissä ja tuttavapiireissä ihmisiä, jotka on kyllästyneitä ja ahdistuneita omaan paikkaansa työelämässä. Ja työpaikka, joka on ollut tuottanut nautintoa ja tyydytystä vuosikausia, on koronan aikana ruvennut tuntumaan ahdistavalta ja on alkanut kyseenalaistamaan niin kuin oman työn merkitystä ja oman työn tulevaisuuden näkymiä ja jotenkin niitä arvoja, joita on aikaisemmin laittanut sille omalle työlle ja niin edelleen. Ja niin ahdistavaa ja raskasta kuin se voi ollakin, niin mä silti ajattelen itse, että se on yhteiskunnan kokonaishyödyn kannalta tosi hyvä ja tervetullut kehitys, että nuoret ihmiset rupeis enemmän ja enemmän kyseenalaistamaan omaa paikkaansa työelämässä tai yleisemmin sen meidän nykyisen opetetun työelämän järkevyyttä ja logiikkaa. Ja se, että mitä meidän vanhemmat on opettanut meille asuntolainoista ja tasaisuudesta ja turvallisuudesta ja ennakoitavuudesta ja kunnollisena ihmisenä olemisesta ja niin kuin mitä meidän naapureiden pihat on opettanut meille jostain farmariautojen omistamisesta ja miehuuden mittareista ja niin kuin onnistumisen mittareista ja kaikesta muusta, niin musta on ihan tosi vitun tervetullutta ja välttämätöntä, että me kyseenalaistetaan niitä asioita. Ja ehkä mä haluan vaan niin kuin yrittää toimia tämän niin kuin jotenkin alustan puitteissa jonkunlaisena niin kuin vertailu- tai semmoisena niin kuin ehkä kannustuksena tai jotenkin vertaistukena siinä, että ei ehkä olla ainoita tai yksin näiden ahdistusten kanssa ja että pitäisi muistaa koko ajan se, että niiden ahdistusten takana on luultavasti joku pyrkimys johonkin valoisampaan tai johonkin sellaiseen. Et mulla on nyt sellainen vähän niin kuin elämäntilanne, että musta tuntuu, että mun on tosi hankala perustella itselleni yhtään mitään, jos se mä ajattelen, että se on kokonaiskuvan kannalta hyödyllinen. Mun ystävä kertoi, että Aleksi Valavuori, jolla on muutenkin ollut nyt ihan vitun tehokas meininki internetissä, ei siitä ehkä sen enempää, mutta Aleksi Valavuori oli kysynyt omilta seuraajiltaan Twitterissä, että kuinka moni teistä olisi valmis tekemään omia eettisiä arvojaan vastaan olevaa työtä, jos siitä työstä saisi 15 000 euroa kuussa palkkaa.
Niin Aleksi Valavuoren seuraajista joku 80 plus, 83 tai 82 tai mitä liian prosenttia oli sanonut, että he olisivat valmiita tekemään omia eettisiä arvoja vastaan sotivaa työtä hintaan 15 000 euroa kuussa. Mä haluan uskoa, ja mä en tiedä, olisi kiva myös ehkä tehdä kalluppia. Ehkä mun pitäisi tehdä oma kalluppi. Joo, hei. Mä teen oman kallupin Instagramiin ja katsotaan, mikä se prosentti siellä on. Mun pitää etsiä se Valavuoren alkuperäinen kysymysmuoto. Mutta mä en usko, että se on yhteiskunnassa noin laaja, mutta mä uskon, että se voi olla silti aika korkea. Ja mä toivon, että nämä ihmisten ahdistukset omasta työpaikasta ja ihmisten ahdistukset paikassa, niin kuin maailmassa olemisesta yleensä ja merkityksestä ja osallistumisesta ja kaikesta muusta, niin mä toivoisin, että se on kulttuurin ravistelua irti tollaisesta asiasta, että ihan sama mitä mä teen, jos mä saan niin paljon rahaa kuukaudessa, että mun ei tarvi pelätä, mistä mun vuokra menee. Ja bla bla bla. Mut joo, mä myös tiedän, että mä hapuilen näissä asioissa tosi paljon, kun mä yritän puhua just siksi, koska ne on niin, niin kuin outoja ja vaikeita ja isoja ja monimutkaisia ja niin syvään meihin juurrettuja, että niistä on tosi vaikea ja haastava puhua tai edes muodostaa järkeviä ajatuksia, mutta ehkä just siksi mä yritän puhua niistä, että niihin syntyisi jotain järkeä tai niihin voisi niinku yrittää syöttää jotain. Mä katson vielä täältä, että olinko mä laittanut mitään. Siinä oli kaikki, mitä mä halusin, eli voidaan mennä Instagram-kysymyksiin. Ensimmäinen kysymys kuuluu, uskaltaako tulevalta syksyltä odottaa yhtään mitään? Mun mielestä tai mun maailmankuvan mukaan, joka on kehittynyt tässä viime aikoina tähän suuntaan vielä enemmän, on se, että uskaltaa on eri kysymys, mutta mun kysymys on, että kannattaako tulevalta syksyltä odottaa yhtään mitään? Mä oon tullut vähän siihen tulokseen, että sattuma tuottaa koko ajan parempia tuloksia ja mukavempia sosiaalisia kohtaamisia ja ihmeellisempiä asioita ja ihmeellisempiä paikkoja, mihin päätyy ja kaikkea muuta, kuin mitä omalla suunnittelemisellaan pystyisi tekemään. Ja mitä taas niin kuin tulee vaikka johonkin syksyyn, niin uskaltaako odottaa, niin mä kysyn, että kannattaako odottaa. Että mitä vähemmän onnistuu odottamaan kohtaamiselta tai uudelta asialta tai joltain muulta, niin sitä vähemmän se on niin kuin, sitä enemmän silloin potentiaali tuottaa yllätyksiä ja sitä vähemmän silloin potentiaalia tuottaa pettymyksiä, mitä vähemmän siltä odottaa. Niin ehkä just tämän koko koronatilanteen ja tämän niin kuin rajoitusten välillä pomppimisen ja eestaas liikkumisen ja niin kuin tällaisen ihmeellisen niin kuin tai keskustelullisen sekamelskan keskellä, niin mä sanoisin, että ei välttämättä ole voitollista odottaa syksyltä yhtään mitään. Kyllä mun mielestä on ihan hyvä haaveilla ja ajatella ja yrittää kuvitella itselleen positiivisia ja lämpimiä ja ihania syksyyn liittyviä ajatuksia, mutta mitä vähemmän onnistuu olemaan odottamatta siltä, niin sitä parempaa mä ajattelen. Sitä parempi se lähtökohta mun mielestä on. Ja sit sillä syksyllä on niinku mahdollisuus yllättää positiivisesti monta kertaa. Tähän mä jouduin tutustumaan vähän enemmän, mutta oli tällainen kysymys kuin Patrick Wack, eli Patrick niinku CK lopussa ja sit sukunimi Wack, kaksois V-A-C-K, Patrick Wack ja Kodak. Patrick Wack on semmonen eurooppalainen valokuvaaja. Mä tsekkaan nopeasti, minkä maalainen, onko sillä edes tässä juttua. Ranskalainen valokuvaaja Patrick Wack, joka on kuvannut paljon Kiinassa. Xinjiang on sen alueen nimi. Ja mä en edes muista kaikkea sitä, mä en muista, miten se liittyy tähän niin kuin Kiinan poliittiseen tilanteeseen, mutta se on kuitenkin tilanne, jossa Kiinan valtiolla on osuus sen alueen ongelmiin. Ja sitten tämä Patrick Wack on valokuvannut sitä aluetta ja kutsunut sitä aluetta muun muassa Abrupt Descent into Orwellian Dystopia, että se on niin kuin semmoinen valtionhallinnon väkivaltaisella tavalla niin kuin
runnelema paikka, jota se on valokuvannut. Sitten siltä on tulossa valokuvakirja siitä aiheesta, jota se on kuvannut filmille, jota se on kuvannut Kodakin filmille. Ja sitten Kodak oli tehnyt postauksen niistä kuvista. Ja sitten oli tullut kiinalaisen niin kuin kansallisen tai kansallismielisen median backlash ja jotain Twitter-hyökkäyksiä, jotain vaan semmoista niin kuin Kiinasta semmoista kritiikkiä Kodakia kohtaan, että kuin kehtaatte. Niin Kodak poisti sen postauksen omasta Instagramistaan ja laittoi vähän niin kuin semi-anteeksi pyynnön, että ei ollut tarkoitus olla poliittinen. Joka tuntuu tosi hassulta, kun ajattelee Kodakin historiaa sotavalokuvauksessa ja missä tahansa yhteiskunnallisten epäkohtien tallentamisessa, niin Kodakhan on ollut tosi paljon poliittisen kommunikaation työväline tai Kodakin filmit. Ja toi, mä en tiedä, onko mulla mitään niinku järkevämpää sanottavaa tuosta asiasta, mutta onhan toi vitun kuumottavaa, että jos isot niinku länsimaalaismielisetkin niinku tällaiset isot kaupalliset toimijat on niin peloissaan joidenkin niin kuin yksittäisten markkina-alueen, tässä tapauksessa Kiinan tapauksessa tietenkin valtava markkina-alue, mutta kuitenkin yksittäisten markkina-alueiden mielipiteistä, poliittisista mielipiteistä niin paljon, että se saattaa omassa viestinnässään alistua niiden niin kuin tällaisten toimijoiden tahtoon, joka tuntuu, että sitten niin kuin just jossakin niin kuin valokuvauskulttuurin sisällä, varsinkin jossakin filmikuvauksessa, niin sellainen niin kuin rohkeus jotenkin haastaa tällaista maailmaa, niin tulisi palkituksi. Mutta joo, en mä tiedä, onko mulla mitään muuta tuohon oikein sanottavaa kuin, että kauhistuttavaa. Tuosta oli aiheesta hyvä artikkeli New York Timesissa, joka löytyy sanoilla Kodak deletes post by photographer who called Xinjiang an Orwellian dystopia. Niin tuosta aiheesta on artikkeli niille, jota kiinnostaa. Sitten. Mikä puhutteli Ikipuut-kirjassa? Ja sitten jatkokysymys sun lempipuu. Riemulla olen saanut viestejä ihmisiltä, että on luettu ikipuita mun suosituksesta ja mun ystävät on lukenut sitä kirjaa ja mä oon saanut myös Instagramissa ihmeellisiä tai niinku upeita tai semmoisia niinku omaa kokemusta vahvistavia viestejä siitä, että jotkut muut on lukenut sen kirjaa ollut silleen fuck nice, että niinku ihmeellinen. Mutta mikä puhutteli Ikipuut-kirjassa, niin mä puhuin yhden kaverin kanssa siitä, että meillä oli molemmilla ollut vähän niinku semmoinen kokemus, niin kuin me oltaisiin oltu taikametsässä tai jossain sen niinku metsän syleilyssä koko sen kirjan lukemisen ajan, että siinä oli jotenkin, en mä tiedä. Se saattoi olla, että se osui mulla oikeaan elämäntilanteeseen ja oikeaan niin kuin mielentilaan ja jotain, mutta mulle se on yksi parhaista kirjoista, mitä mä oon ikinä lukenut ja mä oon lukenut aika paljon kirjoja elämässäni. Mutta että siihen liittyy se, että kuinka paljon se opetti mulle asioista, joista mä en tiennyt. Se opetti mulle metsistä ja se opetti mulle puista ja se opetti mulle yksittäisistä puista ja se opetti mulle ihmeellisistä puista. Ja sitten vastauksena tällä hetkellä mun lempipuu, niin mä en sano puulajiketta, vaan mä sanon semmoisen puuilmiön, jota monet eri lajikkeet pystyy toteuttamaan. Ja se tapahtuu pääasiassa niin kuin ylemmissä niin kuin ilmanaloissa ja ehkä jotenkin ohuemmassa ilmassa, mutta korkeilla tuntureilla ja vuorissa ja vuorenrinteillä. Tapahtuu sellaista, että siellä saattaa puu kaatua myrskyssä ja sitten se saattaa niin kuin esimerkiksi kaatua maata vasten ja se saattaa sinne synnyttää, niin kuin siihen maahan vasten, maata vasten syntyneeseen kohtaan synnyttää uuden yhteyden niin kuin maarakenteisiin ja ravinnon kuljettamiseen. Joka tapauksessa mä en edes tiedä kaikkea, mitä siinä tapahtuu, mutta siitä syntyy seurauksena semmosia niin kuin vähän niin kuin puuaihioita, jotka on puoliksi kuollutta puolta ja sitten sen kuolleen käppärälle kuivuneen jonkun karahkan osana kasvaa elävä niin kuin juonne, joka pystyy kuluttamaan virtaa ja sitten semmoisen jonkun kuolleen käppärän jossain niin kuin nurkassa onkin yhtäkkiä kaunis semmoinen niin kuin havupuska. Ja tämä puuskene liittyy bonsaipuihin ja se liittyy niin kuin bonsaikulttuuriin, että iso osa niin kuin semmoisista superkauniista ja isoista esimerkiksi bonsaipuista ja ihmeellistä bonsaipuista on sellaisia, jotka on löydetty vuorilta tai tuntureilta ja kaivettu sieltä ulos ja tuotu niin kuin puutarhaympäristö ja sitten rakennettu siihen bonsai-ympärille. Niin okei, ei toi ole ehkä se niin kuin vastaus siihen, että mikä on mun lempipuu, mutta se on tällä hetkellä se puujuttu, joka mua kiinnostaa ja mitä mä haluaisin ehkä lähivuosina
kun mä oon kuitenkin oppinut jo jonkun verran vaeltamaan tuntureissa ja sitten mä haluan mennä lähemmäs vuoria, niin se on ehkä vähän mun sellainen salainen haave, että mä jossain vaiheessa, kun mä tuun jostain reissulta, niin mulla on reppuun sidottuna joku puu, jota mä alan sitten niin kuin nurturoimaan johonkin suuntaan, mutta osaisinko mä sanoa lempipuuta? Mä en sano lempipuuta, mä vaan sanon sen, että se vahvistuu mulle koko ajan, että mun lempiväri on lehtivihreä ja mä en tunnu saavani siitä tarpeekseni. Sitten oli tällainen @mieluummin työtön, joka on uusi Instagram-tili. Tässä sanotaan mieluummin työtön, jos keksit siitä jotain kommentoitavaa. Mä kävin katsoa sen. Se oli vähän niin kuin työelämän miituu, siis sillä tavalla, että ihmiset kertoi paskoja kokemuksia työmaailmasta ja niin kuin siitä, että 3 vuotta minimipalkalla tällaisessa duunissa, bla bla bla, tällainen kohtelu, tällainen työilmapiiri, tällainen meininki. Niin hyvä, että puhutaan. Meillä on niin paljon työhön liittyvää sitä, että ei mä muistan, että mulle on nuorena sanottu sitä, että ei niin kuin, tai mä oon kuullut sellaista keskustelua ja mulle on sanottu, että ei työn tehtävä ole olla kivaa. Että se on niin kuin kiva, tai niin kuin silleen niin kuin onnellinen sattuma, jos se työ sattuu sivutuotteena olemaan kivaa, mutta ei se ole työn tehtävä. Että ensimmäinen ja tärkein tehtävä on se, että ihmisen pitää tehdä töitä. Ja se on niin kuin lause, josta ei keskustella, se on tullut vaan raamatusta, että all right, labore, ja sitä on niin kuin vuosisatoja niin kuin tankattu ja jankattu, että ihmisen tehtävä yhteiskunnassa on tehdä töitä. Ja se ihmisen tehtävä yhteiskunnassa on tehdä töitä on niin tärkeä tehtävä ja niin absoluuttinen arvo, että sillä ei ole väliä, vaikka se sun työ olisi haitallista, vaikka ympäristölle tai kulutuskulttuurille tai mielenterveydelle tai mitä tahansa, tai se työ olisi sellaista, että sä vihaat sitä, että se on sulle ahdistava tai jotain muuta, niin nämä asiat, niillä ei ole mitään merkitystä, koska ihmisen tehtävä on tehdä töitä ja työn ei pidäkään olla kivaa. Niin sitten se, että joku alkaa keräämään mieluummin työtön tarinoita, niin musta se on tosi tärkeä ja tervetullut keskustelukulma, että meidän pitää vaan niin kuin löytää uusia tapoja kyseenalaistaa sitä niin kuin työn absoluuttista ja semmoista niin kuin työn pyhyyttä. Mulla ei ole mitään työtä vastaan ja mä oon sitä mieltä, että olisi ihanaa, kun meidän työllisyysprosentti olisi 100 niin, että kaikki aikuiset ihmiset, jotka siihen kykenee, sais tehdä ajallaan jotain sellaista, josta olisi hyötyä yhteiskunnalle ja sitten ne sais sitten korvauksen, jolla ne pystyy elämään ja ostamaan lenkkareita, niin okei, lenkkareiden ostaminen noin niin kuin yleisesti tässä yhteydessä voi kuulostaa vähän tyhmältä, koska sitten se on vähän sellaista kulutuskulttuuria, mutta sanotaan, että ostamaan lenkkareita 7 vuoden välein, joilla ne juoksee tosi paljon. Tai riittävin, tai tarpeeksi pitkin välein. Ymmärrätte pointtini. Mun mielestä olisi ihanaa, kun ihmiset saisi tehdä asioillaan juttuja, jos ne kokee itsensä hyödylliseksi ja ne saa sitten korvauksen, joka tuottaa niille elämänlaatua. Niin mulla ei ole mitään työtä vastaan ja mä toivon, että me mennään tulevaisuudessa kohti suuntaa, jossa ihmiset tekevät järkevää ja merkityksellistä työtä. Mutta kun tällä hetkellä meidän työ ei ole sitä tai ne ei ole ne mittarit, jolla me työtä arvotetaan, niin mä koen tervetulleeksi kaiken työkriittisen keskustelun, jotta me päästään siinä eteenpäin. Sitten ikävä duuni uramuuvina. Tämähän liittyy just siihen ehkä siihen Aleksi Vapavuori Instagram-kyselyyn, että teetkö niin kuin eettisesti arvojasi vastaan olevaa duunia 15 tonnilla kuussa, niin ikävää duunihan voi olla monenlaista. Voi olla eettisiä arvoja vastaan olevaa duunia tai voi olla duunia, jossa on ikävä työilmapiiri tai voi olla tylsää duunia tai niin edelleen. Niin mun mielestä noi kaikki on sit perusteltavissa sillä, että uramuuvina mihin? Jos se uramuuvi on se, että mä saan parempaa palkkaa ja mä voin tämän duunin kautta päästä parempaan positioon jossain toisessa firmassa tai sen saman firman sisällä ja mä saan parempaa palkkaa, niin jos toi on se uramuuvi, niin sit mä en usko, tai mä en vaan kannusta siihen itse uramuuvi-käsitteeseen. Mä en usko, että meitä vaan edeltäville sukupolville tai varmasti munkin sukupolvelle tosi paljon, niin ura on joku asia, jossa sä meet eteenpäin ja saat parempaa palkkaa ja sä kehityt, sun asema työelämässä kehittyy ja jos sä onnistut siinä, niin se on ura. Ja se kysymys, onko siitä hyötyä yhteiskunnalle tai onko se haitallista tai jotain muuta, se on irrelevantti, koska sun tehtävä yksilönä
on pärjätä kilpailussa, mutta myös lisäksi niin kuin inhimillisemmästä näkökulmasta turvata sun perheen toimeentuloa ja turvata sun asuntolainan maksuvarmuus ja tarjota sun niin kuin perheelle ja sun läheisille ihana koti ja vaatteet ja ruokaa ja bla bla bla, niin se ura on niin kuin osoitettu itseisarvolliseksi viime vuosikymmeninä ja sitten sen uran, niin kuin, uran eteen ollaan valmiita tekemään monenlaisia muuveja, mutta kun mä en taas ehkä osta sitä uran ajatusta, niin sit mä en myöskään osta ikävien duunien tekemistä uran vuoksi. Ehkä make sense. Sitten, mikä nuotti sun seinällä on? Mun seinällä on, näkyy siis YouTube-kamerassa, niin on Erik Satien Gymnopedie 3 nuotit. Ne on jostain vanhasta Acne-paperista leikattu. Ja sit mä siivosin tätä mun olohuonetta. Ja poistin täältä kuvia ja kaikkea semmoista niin kuin lippulappua, mutta ton mä halusin jättää, koska sitten se, niin kuin, sen kattominen aina vähän niin kuin alkaa, tai aina kun mä reagoin siihen tai huomaan sen, niin sitten se alkaa niin kuin se teos vähän niin kuin soimaan mun päässä. Mikä vointi? Miten juoksuhommat lähteneet käyntiin tauon jälkeen? Vointi on ihan hyvä, mutta koronasta on edelleen jäljellä tosi pahasti alentunut hajuaisti, joka on, mitähän mä uskaltaisin sanoa, että mulla on ehkä 30% hajuaisti nyt. Sen seurauksena makuaistista puuttuu iso osa ja sitten mun keho ei vaan oo, tietenkin siinä tuli korona niin kuin sairastamisajat ja muut, että mä en oikein tehnyt mitään, mutta nyt mä oon 3 viikkoa suunnilleen koronan sairastamisen jälkeen juossut semmoista 2-4 kertaa viikossa ja mä hikoilen ihan tosi paljon ja mä hengästyn huomattavasti helpommin kuin aikaisemmin ja sit mä kävin tällä viikolla pitkästä aikaa myös kiipeilyhallilla ja on tiedostettava, että mä en ole myöskään tehnyt mitään lihaskuntoasioita moneen kuukauteen tai käynyt kiipeilemässä, mutta nyt kun mä kävin koronan jälkeen kiipeilemässä, niin mun keho siis väsyy ihan tosi pahasti ihan muutaman reitin jälkeen. Että kyllä siitä koronasta selkeästi on niinku asioita ja sitten pitää vaan pitää pää kylmänä ja hitaasti hakea sitä niinku kuntoa jotenkin takaisin ja niinku olla tosi kärsivällinen ja armollinen sen kanssa. Ja sitten kun se on välillä vaikeaa, että kun mäkin juoksin keväällä niin tosi paljon ja aika lujaakin jo, niin sitten mun aivot edelleen luulee, että ne osaa juosta niin lujaa ja niin pitkään, niin sitten se on semmoista niinku aivojen presettejä vastaan sotimista, että ei kun hitaammin ja ei että niin kuin lyhyempi matka on ok ja niin edelleen. Olisi ollut toissapäivänä, kun mä kävin lenkillä ja juoksin joku 8 kilometriä, melkein 8 kilometriä, niin se oli ensimmäinen lenkki koronan jälkeen, kun mun ei tehnyt kovasti mieli keskeyttää sitä kesken lenkkiä, että se olo on mennyt aikaisemmin niin mukavaksi. Nytkin mä olin ihan tosi hikinen ja tosi hengästynyt, mutta se pysyy silti siellä, että niin kuin sellaisessa joo, kyllä tämä menee niin kuin haarukassa. Joutenolosta, ehkä mä puhuinkin siitä jotain, mutta että niin kuin se on myös semmoinen asia, jota mä en kyllästy toistelemaan, että joutilaisuus on sekä ihmisen mielelle ja hyvinvoinnille, että aikaansaamiselle ja uusien asioiden keksimiselle ihan huomattavasti tärkeämpää kuin mitä yhteiskunta meille siitä opettaa. Ja sitten esimerkiksi niin kuin liittyen vaikka just siihen, että jos se työpaikka ahdistaa tai työ, mitä tekee, ahdistaa, niin musta tuntuu, että ihmiset odottaa liikaa tuloksia itseltään sille, että mitä ne haluaisi tehdä tai minne, mitä ne haluaisi tehdä seuraavaksi yrittäen ratkaista sitä samalla, kun ne tekee sitä töitä. Ja mä uskon, että semmoisten uusien näkökulmien ja ratkaisujen löytyminen vaatii sitä joutenoloa, että sun aivot ei ole koko ajan ratkaisemassa jotakin muuta ja samalla pitäisi yrittää ratkaista sitten sellaista. Että mitä mä oon sanonut mun ystäville, jota ahistaa oma työ ja ne haluaisi ottaa loparit tai ne haluaisi löytää jotain muuta. Ei välttämättä ottaa lopareita, vaan ne haluaisi keksiä jotain muuta. Niin niille mä oon kaikille sanonut, että yritä saada säästettyä itsellesi vaikka esimerkiksi 3 kuukauden toimeentuloa vastaava puskuri ja ota sit loparit. Että vasta sitten, kun sulla on loparit, niin sulla on oikeasti se todellinen maailma keksiä sitä, että mitä sä haluat tehdä. Mutta joo, joutenolo, kannustan ja pidän tärkeänä, vaikka ehkä tällä hetkellä itse
kärsin siitä enemmän kuin saan tällä hetkellä. Räjähdysherkkä yhteiskunnan tila. Tämä on mun mielestä hyvä kysymys, koska tähän, tämän kysymyksen esittämiseen on niin kuin mun mielestä hyviä perusteita tällä hetkellä. Mutta samaan aikaan mä ainakin itseäni haastan koko ajan kyseenalaistamaan, että onko tilanne oikeasti räjähdysherkkä vai ollaanko me vaan niin kuin ylikierroksilla johtuen koronarajoituksista ja oudosta maailmantilanteesta ja kaikesta muusta. Ja sitten me niin kuin ruokitaan sitä kuvitelmaa räjähdysherkästä tilasta. Että on yhtä aikaa niin paljon ihmeellisiä asioita käynnissä, että siitä tulee jonkinlainen outouden tunnelma, ja sitten me ruvetaan rakentamaan sen päälle. Ja niin kuin, Ja sitten samaan aikaan yhteiskunnan räjähdysherkästä tilasta, mä en tiedä, onko se liian optimistista, mutta kyllä mä myös toivoisin, että meidän yhteiskunnan räjähdysherkässä tilassa on joku sillä tavalla nouseva käyrä, että meidän joku räjähdysherkkyys liittyisi siihen ihmisen havahtumiseen siitä, että tässä meidän toiminnassa tällä hetkellä ei ehkä ole hirveästi järkeä. Että kun markkinatalous ja markkinavoimat on saanut määrittää työelämän ja niin kuin sen, millä logiikalla maailma toimii, ja sitten musta tuntuu, että me yksilöt aletaan niin kuin vähän kyseenalaistamaan sitä, tai meidän kulttuuri saattaa jopa ruveta kyseenalaistamaan sitä, niin sitten tietyllä tavalla alkaa tapahtua semmoista niin kuin dinosaurusten karjahtelua, että me pienet ihmiset ollaan ihmeissä ja hätääntyneitä ja ahdistuneita ja me tehdään asioita ja mielenosoituksia ja kannanottoja ja rokotekriittisyyttä ja koko maailma tuntuu kaoottiselta ja me halutaan osallistua ja niin edelleen. Ja sitten samaan aikaan on jotain niin kuin vaikka konservatiivisia poliittisia voimia, jotka hätääntyy siitä ja hätääntyy nuorison vapauden kaipuusta ja kaikista muusta ja sitten ne niin kuin esittää jotain oikeistolaisia kannanottoja siitä, että työehtoja on saatu, niin kuin että niin kuin työntekijöiden palkkaaminen on nyt niin vaikeaa, kun nuoriso haluaa tällaisia asioita ja niin edelleen. Että tässä on niin, kuin niin paljon nyt mennyttä ja tulevaa ristiriidassa, että menneisyys ja tulevaisuus on tosi pahassa ristiriidassa ja tämä on sitä, ja niin kuin, että se saattaa näyttää, tai niin kuin, tämä on se mun optimistinen näkökulma, että se saattaa näyttää räjähdysherkältä, mutta mä toivon, että se ei ole. Mä toivon ihan todella radikaaleja muutoksia, mutta mä en toivo räjähdyksiä. Ja sitten mulla on paljon kaveria, jotka sanoo, että ne kaksi ei ole mahdollisia ilman toista, että mulla on paljon kavereita, jotka ei usko, että maailma voi muuttua ilman räjähdyksiä. Ja tässä asiassa mä oon jotenkin optimisti ja mä saatan olla myös naivi, mutta mä ajattelen, että se turhautuminen voi purkautua joillakin muillakin tavoilla kuin, niin kuin väkivaltana tai räjähdyksenä tai semmoisena, niin kuin, miten se nyt sanoisi, jotenkin tuhoisavan sanavoimana, että mä ehkä itse eniten odotan ja toivon ja haluan taistella sellaisten räjähdysten tai sellaisen niin kuin radikaalin muutosten edessä, että aletaan vaan tekemään uusia juttuja, jotka tekee vanhoille haitallisille toimintatavoille ja valtaville yrityksille ja niin kuin vanhalla tavalla toimiville yrityksille niin kuin liike tekee niin kuin toimintaympäristön haitalliseksi ja tietyllä tavalla ne rupeaa vaan tippumaan niin kuin jotkut dinosaurukset, kun nuoret sukupolvet ja jotkut yhteisölliset toimintamallit ja joku niin kuin uuskommunismi pystyy tekemään niille kilpailua, jossa niillä ei ole mitään mahdollisuutta pärjätä. Niin tämä on se ehkä se, mitä mä toivon räjähdysherkältä yhteiskunnan tilalta, että tulee massairtisanoutumisia ja uusien niin kuin yritystoimintaa haastavien yritysten hyökyaaltoja ja jotain uutta yhteiskunnallista toimintaa, joka korvaa jotain taloudellisia toimijoita ja OnlyFans-käyttäjien oma itse pyörittämä OnlyFans ja niin edelleen. Ja ai niin OnlyFansiin liittyen, kun mä tein tällä viikolla sen Iiriksen kanssa sen jakson OnlyFansista ja siinä puhuttiin kyllä paljon muutakin, niin sen meidän jakson jälkeen OnlyFans ilmoitti, että ei ne kielläkään pornoa siellä niiden järjestelmässä, että se oli hauska, että se meni niin kuin hauskaan suuntaan. Sitten. Millaisista asioista oot inspiroitunut lähiaikoina? Ehkä vähän murheellista sanoa, mutta että mä oon ollut vähän semmoisessa nyt jossa alhossa. Siinä on varmaan ollut vähän masennustakin ja vähän yksinäisyyttä ja vähän merkityksettömyyden tunnetta ja jotain muuta, niin sitten inspiraatio on ollut vähän tiukassa, mutta mistä mä olisin inspiroitunut? Mä oon taas mennyt jotenkin syvemmälle tiedejuttuihin, tässä siis puhutaan YouTube-ympäristöstä, mutta niin kuin matematiikkaa ja
fysiikkaa ja insinööritieteitä, niin mä oon niihin tutustunut aika paljon ja ne tuntuu ruokkivan mun jotenkin jotain semmoista hyvää mieltä aika paljon ja ei niin kuin inspiroivan myös niin kuin semmoisia toivoa ja niin kuin ajatuksia tulevaisuudelle ja muuta. Ja ehkä mä en nyt vastaa tähän enempää, vaan niin kuin pitääkseni lippua sille, että mä oon nyt ollut vähän niin kuin ahistunut ja inspiraatio on ollut hukassa, niin mä en mene tähän syvemmälle, vaikka totuus ei ehkä olisikaan näin harmaa. Millainen päivä ja viikkorytmi sinulla on nykyisin? Ootas, mä laitan näin. Mun päivä tai viikkorytmi tällä hetkellä on, päivärytmi on about sellainen, että mä herään ehkä 9:00. Sitten keskivertopäivän, mulla on tällä hetkellä niin kuin 1,5 asiakasta, että mulla on yksi asiakas, joka on kestänyt vuoden, ja sitten mun toinen asiakas, jonka kanssa niin kuin hapuillaan, että katsotaan mihin se menee, että se ei työllistä vielä ihan niin paljon, mutta keskivertopäivänä mulla on ehkä aamupäivällä, mulla on ehkä yksi palaveri, se on joku puhelinpalaveri, tai sitten mä käyn jossain. Tää tapahtuu ehkä 2-3 kertaa viikossa. Sitten mä teen ehkä jotain keskusteluohjelmaan liittyvää vähän aikaa. Mä oon viime aikoina tehnyt sen uutta ilmettä ja tehnyt sen saittiin liittyviä asioita ja muuta. Metsästänyt vieraita, suunnitellut vlogia, tehnyt tätä studiota ja muuta, että se keskusteluohjelma tuo jotain asioita mun arkeen. Melkein keskivertopäivänä mä käyn myös ehkä jossain vaiheessa juoksemassa. Mä käyn juoksemassa ehkä aamulla ennen sitä palaveria tai mä käyn palaveria lounaan välissä tai iltapäivällä tai jotain. Mä lopetan ehkä tietoisesti sillä tavalla työnteon jossakin niin kuin 3-4 maissa. Sitä ennen se on saattanut olla jo semmoista, että mä en välttämättä ehkä enää tee niin töitä, mutta mä väitän itselle niin kuin mä tekisin jotain työhön liittyvää. Hyvänä päivänä mä näen jonkun ystävän, tai että hyvänä päivänä mulla on joku sosiaalinen kanssakäyminen sit illalla, mutta kyllä silti jos ollaan rehellisiä, niin se mun keskivertorutiini niin on se, että mä oon sen yksin sen illan ja aloitan YouTuben katsomisen liian aikaisin ja niin kuin katon iltaa myöten YouTubea ja meen joskus vähän ehkä keskiyön molemmin puolin sänkyyn ja sitten luen vähän aikaa ja sitten mä nukaan. Ehkä toi ei anna ihan täyttä kuvaa mun arjesta tällä hetkellä, mutta toi on jonkunlainen semmoinen niin kuin keskiarvo tällä hetkellä. Sitten paskat työnantajat ja palkkatyön itseisarvokultti, toi oli ehkä kyllä käsitelty, mutta sitten on tullut inboxi joku kysymys, katsotaan nopeasti mitä siinä sanotaan. Okei, mä luen tämän kokonaan nyt, vaikka mä edes tiedä täysin mitä tässä sanotaan. Puhuit Flinkkilän, eli siis Iiris Flinkkilän kanssa, haastattelussa ajatusjumpasta oman OnlyFans-tilin perustamisesta. Siitä rupesin miettimään, että miksi miesten tilejä on niin paljon vähemmän. Tai ylipäätänsä kaikessa seksityössä asetelma on enimmäkseen, että mies on ostaja ja nainen on myyjä. Tai että miehet kuluttavat tutkitusti huomattavasti enemmän pornoa. Eli kysymys kuuluu, onko sukupuolten välillä seksuaalisuudessa oikeasti eroja, esimerkiksi miehen kiihottuminen enemmän visuaalisesti ja naisen vaan tunnetasolla, vai onko tämä vain kulttuurin jääne, jossa mies on aina alistanut naisen katseen kohteeksi? Ajatusleikki, kun sukupuolten erot hälvenevät koko ajan, niin onko tulevaisuudessa enää nähtävissä tällaisia eroja, vai onko vain yksilöitä ja heidän preferenssejään? Esim. Seksityöläisiä kaikkia sukupuolia yhtä paljon, tai että pornon kuluttaminen tasaista sukupuoleen katsomatta. Ja ai niin, puhun tuossa kysymyksessä miehistä ja naista, mutta tarkoitan kaikkia sukupuolia. Oma tietämys muista sukupuolista vielä lapsen kekissä. Tässä on monta asiaa, mutta mikäs tässä olisi se ydin kysymys? Onko sukupuolten välillä seksuaalisesti oikeasti eroja? On, mutta, tai uskon, että on varmasti, mutta
tällä hetkellä nähtävistä tai tällä hetkellä vaikuttavista niin kuin sukupuolten välisistä esimerkiksi seksuaalisuuteen liittyvistä eroista, niin mun mielestä on ihan tervettä tai ihan hyväksyttävää olettaa tällä hetkellä tai lähteä siitä ajatuksesta, että ne suurimmaksi osaksi tällä hetkellä perustuvat meidän kulttuurisiin opetuksiin ja siihen historiaan, minkälainen seksuaalisuudella on. Näistäkin asioista me Iriksen kanssa jonkun verran puhutaan siinä jaksossa. Mutta mitä mä tarkoitan sillä, että vaikka maailma olisi täydellinen ja joku täydellinen tasa-arvo tapahtuisi ja bla bla bla, niin vaikka sellaisen maailman toisella puolella, että olisi tapahtunut joku ihmeellinen juttu, että olisi täydellinen tasa-arvo ja jokainen yksilö kokisi olonsa vapaaksi ja niin kuin se saisi toteuttaa seksuaalisuutta just sellaisella tavalla kuin haluaisi. Ja tällaisessa yhteiskunnassa sitten tutkittaisiin ja selviäisi, että 85% kaikesta maailman pornosta on miesten kuluttamia. Niin silti kaikki se taistelu ja kaikki se kritiikki ja kaikki se ravistelu ja kaikki mitä me voidaan tehdä sille, että niin kuin seksuaalisuuteen liittyvät sukupuolen roolit hälvenee ja kaikki muu, niin kaikki se, vaikka toi olisi lopputulema, että miehet edelleen kattoisi enemmän pornoa ja bla bla bla, mitkä ikinä asioita tässä esitettiinkään, niin se taistelu sinne on silti arvokas, koska sitten siellä maailmassa ne miehet, jotka kattoisi sitä pornoa enemmän, katsoisi siksi, että heitä itseä kiinnostaa, ei siksi, että he ovat miehiä ja se on niin kuin joku kulttuurinen oletus, tai että ne naiset ei katsoisi siksi, että ne kokisi itsensä jotenkin likasiksi tai jotenkin epähaluttaviksi tai jotenkin huoramaisiksi tai mitä ikinä kulttuuri on opettanut niin kuin vaikka naisille, jotka on avoimesti kiinnostuneita seksuaalisuudesta tai jotain muuta, niin se, että jos ne luvut joskus myöhemmin olisi jotain, niin se ei olisi siksi, että naisille olisi opetettu niin, vaan siksi, että naisia ei vaikka kiinnostaisi porno. Mutta mitäs muita ulottuvuuksia tässä kysymyksessä oli? Niin, mä luulen, että seksuaalisuuteen liittyvät asiat on tällä hetkellä suurimmaksi osaksi kulttuuristen odotusta ja kulttuuristen toimintamallien ja niinku semmoisen seksuaalisen väkivallan ja naisvihamielisyyden ja patriarkaatin ja tällaisten asioiden tulosta. Ja vaikka kun tässä sanottiin jotain, että vaikka sukupuolierot hälveneisivät kokonaan, niin mä en usko, että se on tasa-arvotyön pyrkimys, että sukupuolierot hälvenisivät kokonaan. Mä luulen, tai mun oman henkilökohtaisen tasa-arvotyön pyrkimys olisi, että rakenne ja kulttuuri lakkaa olettamatta mitään ihmisistä heidän sukupuolensa perusteella. Että ihmisillä on täys vapaus toteuttaa omaa sukupuoltaan eri tavoilla ja itselleen näköisillä tavoilla ja se on niin kuin se taistelu, josta me taistellaan, ja jos, tai niin kuin esitän tämmöinen hypoteesi siitä, että se taistelu onnistuisi täydellisesti, niin mä luulen, että me voidaan löytää valtaviakin eroja niin kuin silleen isossa kuvassa, jo niin kuin keskiarvojen mukaan sukupuolten välillä me voidaan löytää valtavia eroja. Mutta me ei voida toimia enää sillä tavalla, niin kuin me ollaan tehty vuosisatoja, että ne keskiarvot on joku oletus ihmisestä tai joku lupa suhtautua ihmiseen tietyllä tavalla tai joku lupa vaatia ihmiseltä jotain tietynlaista käytöstä siksi, että se edustaa jotain tiettyä sukupuolta. Niin tämä on niin kuin se taistelu. Ja nytten viime vuodet ja varmasti vielä jonkun aikaa tulevatkin vuodet me ollaan jouduttu osoittamaan niitä epäkohtia. Me ollaan jouduttu osoittamaan niitä haitalliseksi muodostuneita sukupuolirooleja, kulttuurimalleja, odotuksia ja väkivaltaa ja kaikkea sitä, niin me ollaan jouduttu tarttumaan kaikkiin niihin tekijöihin ja esittämään esimerkkejä ja kaikkea muuta, joista monet asiat voi olla, että ei ne ole niin kuin välttämättä, että luonnollinen maailmanjärjestys tai joku vapaa maailmanjärjestys saattaa ajautua samankaltaisiin tilanteisiin, mutta ne perustuu ihmisten tahtoon, ei siihen, että kulttuuri on sitä vaatinut niiden ympäriltä. Ja tämä on niinku siisti juttu, jota mä oon nyt huomannut jotenkin omien lasten ja niiden ympäristön ja omien lasten keskustelutavan, mitä liittyy sukupuoleen ja seksuaalisuuteen, niin se tuntuu jotenkin niin freesiltä, että musta niinku, ja jälleen kerran voin olla kuplassa, ja niinku varmasti monella tapaa onkin niinku tässä asiassa, mutta se tapa, miten mun nuoret lapset puhuu seksuaalisuudesta ja sukupuolesta, on mulle tosi rohkaiseva signaali siitä, että me ollaan menossa parempaan suuntaan.
Tarkistetaan vielä kerran, onko tullut mitään. Ei ole tullut enää mitään, joten voidaan todeta kysymyslaatikko puretuksi. Ensi viikolla on alustavasti sovittu keskusteluohjelman jaksoa. Kiitos osallistuneille. Oliko vielä jotain? Jos on jotain tärkeää, niin muistan sen myöhemmin. Mun pitää tehdä Instagramiin se kysely siitä kuukausipalkasta. Tai siitä, että kuka on valmis tekemään itselleen eettisessä ristiriidassa olevaa duunia tällaista kuukausipalkkaa vastaan. Hyvä. Kiitos ja palataan ja valoa syksyyn ja kauniita unelmia ja realistisia odotuksia syksyyn liittyen. Hyvä. Kiitos. Moi.